Oikein hyvää iltaa, hyvät katsojat täältä TV1:stä. Nyt on tullut aika yhdistää lähetys tasavallan presidentinlinnan juhlavastaanotolle. Toivomme, että olette juhlatuulella ja iloisella mielellä. Tunnelmia teille linnasta välittävät Seija Vallius, Aarre Elo, Reija Hyvärinen ja Jorma Melleri. Bästa tittare, nu är det dags att ge över till presidentens slott. Redaktörerna Marion Karlsson och Erik Bäckman finns också på plats för att tala med festfolket. Linna juhlavalaistuksessaan odottaa. Itsenäisyyden juhlavuosi lähestyy loppuansa. Meillä on aihetta olla iloisia siitä, että meillä on meidän itsenäisyytemme ja olla kiitollisia kaikille niille, jotka ovat olleet sitä rakentamassa ja puolustamassa. Toivotan kaikille kansalaisille hyvää itsenäisyyspäivää ja toivotan tervetulleeksi televisiovälityksellä osallistumaan nyt kohta linnassa alkavaan itsenäisyyspäivän vastaanottoon. Jubileumsåret lider mot sitt slut. Vi har all anledning att vara glada över vår självständighet och tacksamma för alla de som har kämpat för det, som har försvarat det. Jag tillönskar angenäm självständighetsdag och välkomnar alla TV-tittare att genom apparaten följa med oss när vi börjar fira mottagningen. Hyvät katsojat, tasan kello 19 valtiosalin ovet avautuivat ja ensimmäisenä sieltä saapui Veikko Lavi vaimonsa Sypän kanssa tervehtimään tasavallan presidenttiä ja rouva Koivistoa. Ja sen jälkeen invaliideja, siinä on Ossi Wiikman ja Eero Vilkkonen ja kohta sen jälkeen sauvaan nojaten sotiemme veteraaneja. Ja god afton, bästa tittare. I år är ju presidentens självständighetsmottagning extra festlig eftersom vi firar 75-årsjubileet av Finlands självständighet. Dörrarna har öppnats för gästerna som anländer från Mariegatans sida. Bland de första i turen att säga god självständighet till presidentpar är krigsveteranerna. Niin, hyvät katsojat, olette nyt suorassa lähetyksessä. Täältä Mariankadun puolelta ihmiset tulevat siinä järjestyksessä, kuin he ovat tänne linnaan saapuneet, eli minkäänlaista arvojärjestystä ei ole, paitsi tietenkin nämä sotiemme veteraanit olivat tässä aluksi. Tänne on kutsuttu tänä vuonna hyvin paljon väkeä, eniten Koivistojen aikana. 1850 kutsua on lähtenyt ja vain vajaa 100 on estynyt tulemasta. Dagen till ära har president Koivisto inbjudit flera gäster än han någonsin tidigare gjort, över 1800 gäster. Det är främst veteraner som har inbjudits i större utsträckning än förr, och detta naturligtvis på grund av 75-årsjubileet. Också kultursektorn är bättre representerad än många gånger tidigare. Täältä Mariankadun puolelta tulo kestää varmasti tänä vuonna ainakin 40 tai 45 minuuttia. Ja tältä puoleltahan tulee kulttuurin, taiteen edustajia, järjestöjen edustajia ja tietysti hyvin, hyvin paljon kansalaisia eri puolilta Suomea. Näitä on nyt kutsuttu tavallista enemmän tänä vuonna. För de gäster som kommer till slottet via Mariegatan finns ingen bestämd ordning. De kommer i klungor lite hur det råkar, oftast enligt hur man känner varann från förut. Den största enskilda gruppen här är riksdagsmännen. Vi kommer i grupper partivis eller kanske valkretsvis. Tämä valtiosali on vielä suhteellisen tyhjä, mutta hetken kuluttua se on varmasti tupaten täynnä ihmisiä. Svenska Folkpartiets riksdagsman Margareta Pietikäinen står i beråd att skaka hand med presidentparet. Ja kun on juhlavuosi, niin toki täällä näkyy kansallispukujakin juuri valtiosaliin. Tulee näkyviin kansallispukuja parikin kappaletta.
I år kan man se kanske fler folkdräkter än vanligt. Det är också beroende av att vi firar 75-årsjubileet. Ja presidentti Koivistolle ja rouva Koivistolla on ollut tähän mennessä jo rankka päivä takanaan. Aamusta lähtien on erilaisia juhlia pidetty. Ja parvella näemme presidentin tyttären Assi Koiviston, joka seuraa kättelyseremonioita. På läktaren kunde vi se presidentens dotter Assi Komulainen. Jono etenee verkalleen tässä vaiheessa. Mutta sujuvasti, miten tungosta ei vielä ole havaittavissa. Ja nyt astuu yksi kultamitalisti juuri valtiosaliin, Antti Mäkinen. Hän Barcelonassa voitti kultaa vammaisten olympialaisissa viime kesänä. Ja samoin valtiovarainministeriön ylijohtaja Sixten Korkman. Överdirektör vid finansministeriet varnat tal om tråkiga saker. Kanske det går bättre ikväll när man får festa. Sieltä saapuu Korkman puolisoineen. Linna tulee varmasti tänä iltana olemaan varsin täynnä. Tosin on muistettava, että kyllä aiemminkin täällä on ollut paljon väkeä. Jopa silloin, kun Suomi täytti 20 vuotta, niin vuonna 1937 täällä oli jopa yli 2000 vierasta. Ja nyt valtiosaliin astuu kansanedustaja Reijo Lindroos, sosiaalidemokraatti, joka herätti huomiota vaatimalla puheenjohtaja Ulf Sundqvistin eroa tässä pari päivää sitten. Ja hänen takanaan budjettipäällikkö Raimo Sailas, jolla ei näköjään tällä kertaa ole paperia kädessä. Erikoinen hetki. Ja aivan kohta tulee STTK:n puheenjohtaja Sass Wahlnium vaimonsa kanssa. Juuri tässä valtiosalin ovella. AY-johtajathan ovat viime viikkojen supertähtiä olleet. Tämä musiikki, jota kuullaan, niin on hyvin suomalaista tässä ensimmäisen tai täältä Mariankadun puolta tulevien tullessa sisään. Ja siinä on SSLn puheenjohtaja Pekka Laini. Eli vuoden alustahan SSL eli Suomen Sanomalehtimiesten liitto muuttaa nimensä Journalistiliitoksi ja sieltä viiksekäs henkilö on puheenjohtaja Pekka Laini. Kaartin soittokunta siellä soittaa ja kaksi ensimmäistä johtaa musiikkiversteluntatti Rauno Haahti, joka jää juuri eläkkeelle. Ja tässä valtiosalin astuu MTV:n Tauno Äijälä. Ja Äijälän takaa voimme kohta huomata SAK:n johtajan Arno Aitamurron, vasemmistoliiton edustajia. FFC-ordföranden, andre ordföranden Arno Aitamurro, som representerar Vänsterförbundet. Jos tästä nyt katsoo daamien pukuja ja värejä, niin ensimmäisenä on silmissäni kyllä näkyvissä enimmäkseen mustaa. Vai erotatko, Jorma, jotain muuta? No nyt on no, kyllä kuvissa jo sinistä. Ja vähän muitakin värejä. Ja det är svårt att säga någonting om någon sorts gemensam trend för hur folk är klädda här ikväll. Ganska mycket svart är det, men också mörk, grönt och blått. Ja nyt valtiosaliin astuu sieltä takaa poliittisen historian professori Osmo Jussila, tämän vihreä asuisen daamin oikealla puolella. Ja myöskin TV2:sta tuttu Kajo tuossa juuri. Dörpemin kan vi se kanske landets kändaste grisfarmare, Centerns stridbara riksdagskvinna Sirkka-Liisa Anttila i färggrann klänning. Tässä tulevat vieraat nyt jo kahdessa jonossa täältä atriumin kautta. Ja aivan kohta kuviin ilmestyy professori Heikki Ylikangas. Samoin kansanedustaja Kalevi Mattilan pitkä hahmo näkyy siellä. Hän on valtion tilintarkastajien puheenjohtaja, keskustalainen kansanedustaja. Statsrevisor Asko Mattila som nyligen förde statsrevisorerna på en färd till andra sidan jordklotet. Ja tässä ovella professori Ilkka Niiniluoto vaimonsa kanssa.
ja Niiniluodon takana. Tännehän on kutsuttu myös pakolaisia tai entisiä pakolaisia, jotka ovat saaneet Suomen kansalaisuuden, niin siinä oli varmasti heidän edustajansa. Öppningen så kunde vi just skymta författaren Lars Huldén. Ja kohta valtiosaliin astuu televisiomiehiä, TV1:n viihdepomo Eri Kokkonen ja TV2:n johtaja Arne Vesberg. Ja siinä on monille varsinkin täällä Helsingissä meille tuttu hahmo juuri tässä keskellä. Hursti, hän on järjestänyt muun muassa tänään kodittomille itsenäisyyspäivän oman vastaanoton. Siinä Arne Vesberg. Kari Möttölä ulkoministeriöstä. Där kan vi se statsrådets informationschef Kauko Holopainen. Ja täällä on iloista puheensorinaa tässä professori Timo Mustakallio. Tulossa ei vielä ihan ehtinyt kuviin vaimonsa Marita Nordbergin kanssa, mutta ehkä kohta pian heidät näette. Siellä on keskustan kansanedustaja Seppo Peltteri, joka on eduskuntaryhmän varapuheenjohtaja. Det sägs att riksdagsman Peltteri har en förvillande likhet med litauiska ledaren Landsbergis. Bedöm själva. Presidentti Rouva Koivistolla on tuommoinen kerman keltainen ja kullalta hohtava puku ja kullanväriset pitkät hansikkaat, niin kuin huomaatte. Fru Koivisto är klädd i den finska flaggans färger, vitt med ett blått band. Ja siellä valtiosääntöoikeuden professori Helsingin yliopistosta Mikael Hidén. Nyt on kutsuttu paljon myöskin taiteen, tieteen ja teatterin edustajia. Tässä kaikille tuttu Ritva Valkama juuri poistuu kuvasta. Just nu är det en väldig trängsel in till riksalen. Folk står i två köer för att komma fram. Ja Rosemari Precht on tuolla mustan violetin värisessä puvussa. Tänäänhän on myöskin jaettu erilaisia arvomerkkejä ja mitalleja. Tasavallan presidentti kantaa itse Suomen valkoisen ruusun suurristia ketjussa ja vapauden ristin suurristia olkanauhassa sekä suurristien rintatähtiä. Ne ovat tietyssä järjestyksessä. Ja rouva Koivistolla on Suomen valkoisen ruusun suurristi, jonka hän sai vuonna 1988. Ja herra ja rouva Koivisto jaksavat hymyillä, vaikka todellakin takana on jo rankka päivä, mutta 75-vuotisjuhliahan vietetään vain kerran. Niin kuin tuossa jo todettiin, niin nämä vieraat, jotka tulevat täältä Mariankadun puolelta, eivät missään tietyssä järjestyksessä, ja sitten Esplanadin puoli, joka alkaa vähän myöhemmin, niin siellä onkin sitten tiukka järjestys. Siinä oli varmasti sokeiden järjestön edustaja. Tämänkertaiset juhlat on järjestetty hyvin perinteiseen tapaan. Meille on kerrottu mitään erikoista, vaikka onkin kysymyksessä juhlavuosi.
ei ole siis mitään erikoista uutta, vaan vanhan mallin mukaisesti. Mottagningen år följer traditionellt mönster. Ingenting extra speciellt har arrangerats. Trakteringen följer också traditionellt mönster. Ja kuten tuolta taustalta voitte havaita, niin tungos ennen valtiosalia on jo aika hurja, mutta yllättävän hyvin jono etenee. Ja siinä juuri valtiosalin ovella meille tuttu Danny. Iso D, joka juuri täytti 50 vuotta vierellä vaimo Liisa. Ei uskoisi, että hänkin on jo 50-vuotias, mutta niin tässä vaan vanhetaan. Ja allasvuor Danny, joka just skakahan me presidentten. Me olemme täällä valtiosalin ulkopuolella atriumissa, johon vieraat nousivat tuolta ensimmäisestä kerroksesta portaita pitkin. Ja tässä on melkoinen tungos tässä valtiosalin ovella, josta sitten kukin pujottelee vuorollaan sisään. Kohta varmasti näette tutun hahmon Jorma Reinin. Hän juuri astui tuonne valtiosalin puolelle. Riksvälitnismannen. Ja Jarmo Pellikka, LTK-johtaja, siinä ja siinä Jorma Reini. Ja Reinin takana Voitto Ranne, Akavan puheenjohtaja. Akademikercentraalis ordförande. Siinä Markku Reimaa tervehtii, hän on ulkoministeriön lehdistöosaston päällikkö. Utrikesministeriets tjänsteman, Haratjörme Pressen. Ja siinä on Veijo Meri, författare, kirjailija. Juhani Alaranta, keskustan kansanedustaja. Pastor Alaranta, Riksdagsman från Centern. Ylintä poliisijohtoa, Olli Urponen. Ja me alamme tunnistaa jo ihan yhteen ääneen. Högsta poliischefen, Olli Urponen. Tässä juuri tervehtii. Poliisit ovat liikkeellä ryhmänä. Ja ainakin tuosta äsken näin menevän säveltäjä Jukka Linkolan vaimonsa kanssa. Ja saliin on astumassa nyt myös apulaisprofessori Jukka Kekkonen, joka on viime aikoina antanut paljon haastattelua. Genom Dörret Riksdagen stiger Hufvudstadsbladets chefredaktör Husse Stenström. Ja Nokian toimitusjohtaja Jorma Ollila, joka on vasta aika vähän aikaa ollut tehtävässä. Nokia siinä Jukka Kekkonen. Ulkoministeriön ylintä johtoa Jaakko Blomberg, alivaltiosihteeriksi ryhtyvä. Understatssekretärare SP Jaakko Blomberg från Utrikesministeriet. Ja siellä tulee Aamulehden entinen päätoimittaja Pertti Pesonen. Otamme Fors. Professori Raimo Väyrynen Helsingin yliopistosta. Freds- ja konfliktforskaren Raimo Väyrynen. Ja sieltä tulee urheilujohtoa. SVUL eli Suomen valtakunnan urheiluliiton puheenjohtaja Jukka Uunila oli siinä kuvissa, mutta ei ole enää. Nyt on jälleen. Ja siinä on sitten tuttu AY-hahmo, Lauri Ihalainen. Ja honom har man inte kunnat undgå att se om man har följt med även de senaste tiderna. Fackföreningsrörelsens galjonsfigur, Lauri Ihalainen.
siinä Ihalainen ja hänen avopuolisonsahan on toimittaja Maria Puustinen. En bekant figur från de finska TV-nyheterna, redaktör Riikka Uosukainen, som följer med sin man Pasi Natri. Demarin päätoimittaja Jukka Halonen. Nyt aivan kohta pitäisi näkyä näyttelijä Hannu Puuska tuossa ovella. Se hiukan kestää ennen kuin ehtii kuviin. Det går framåt i maklig takt, men framåt går det. Ja siellä on myöskin tulossa Turun Sanomien päätoimittaja Ari Valjakka. Ja kohta saliin saapuu tuttuja naamoja, Helsingin Sanomien vastaava päätoimittaja Janne Virkkunen. Kohta pitäisi näkyä kuvissa, ei näy. Lasse Virén siinä. No, veteraani urheilijoiden ryhmään nimetty. Lasse Virén. Siinä Ari Valjakka. Chefredaktör för Turun Sanomat. Siinä Janne Virkkunen, Helsingin Sanomain vastaava päätoimittaja. Ja chefredaktör för Helsingin Sanomat. Sitten kansanedustaja Jussi Ranta. Sosialdemokraattisk riksdagsman. Ja puheenjohtaja Ulf Sundqvist. Sosialdemokraattisk Ulf Kohunin. Sundqvist, som myös hän on kopeuksen niin senaste. Martti Häipiö. Där har vi Folktingets ordförande Max Arhipainen. Siinä on varmasti kohta Jorma sinulle kansanedustajia tunnistettavaksi. Kyllä on näyttelijä, kansanedustaja Pekka Räty. De Grönas riksdagsman. Ja Sulo Aittoniemi taitaa olla siellä tulossa. Ei voi erehtyä. Överkomissaarien representanter för Landsbygdspartiets riksdag. Tässä upeassa vihreässä puvussa oopperataiteen edustaja Ritva-Liisa Korhonen. Ja kohta saapuu saliin näyttävä pari näyttelijä Hannele ja Hannu Lauri. Ja de skådespelarna behöver kanske ingen närmare presentation. Siinä Patricia Seppälä, Erkkojen dynastiaa. Näringslivet är ett väl representerat här i år. Siinä Hannele ja Hannu Lauri. Paljon on tyylikästä mustaa puvuissa, mutta myöskin joukossa sitten väriläiskiä. Kansanuutisten päätoimittaja Yrjö Rautio. Vänsterförbundets språkrör. Sulo Penttilä, Metalliliiton entinen vahva puheenjohtaja. AY-johtoa on täällä nähty, mutta naisethan ovat aika harvinaisia, mutta Tuulikki Kannisto ilmestyy kohta. Kuviin. Tässä juuri. Kannistohan on SAK:n edunvalvontajohtaja. Ja värttinä on meille kaikille hyvin tuttu Pohjois-Karjalasta Sari Kaasinen tässä vihreässä puvussa. Ja hänen takanaan professori Jukka Nevakin, poliittisen historian professori. Ja juuri tervehtii liberaalien nuori puheenjohtaja Kalle Määttä. Lilla Liberalpartiet ordförande. Siinä Sari Kaasinen.
Se on suomalaisuutta parhaimmillaan, millä tavalla he ovat musiikkia vieneet maailmalle. Esko Juhani Tennilä. Västerförbundets riksdagsman från Lappland. Raimo Liikkanen, keskustan kansanedustaja. Elsi Hetemäki Olander, meille tuttu hahmo, vahva nainen. Valtiopäiväneuvos arvoltaan. Aktiivi Nordiska Sammanhang, vari Nordiska Rådets president. Ja nyt valtiosaliin on tulossa kansanedustaja Eeva Kuuskoski ja hänen toimittajamiehensä Pentti Manninen. Heidän takanaan keskustan kansanedustaja Matti Vanhanen. Han som gjorde den bekanta klämmen som förhindrar byggande av ett femte kärnkraftverk åtminstone tills vidare. Ja Mirja Ryynänen toimittajamiehensä kanssa. Också hon riksdagsman från Centern. Ja siinä SMP:n kansanedustaja Hannu Suhonen, mustapartainen mies. Landsbygdspartiets riksdagsman. Kokoomuksen kansanedustaja Lahdesta Väinö Saario siinä keskellä. Samlingspartiets riksdagsman. Riksdagsmännen är ju den största enskilda gruppen som kommer in från Mariegatans sida. Turusta professori Allan Ruusas tässä juuri ovella. Åbo professorn med specialitet folkrätt. Sitten pääjohtaja Jermu Laine ja siinä edellä tuttu ja hyvin meille nyt rakkaaksi muodostunut hahmo Tove Jansson. Muumin mamman Jansson. Niger Tove Jansson för presidentvalet. Terttu ja Jermu Laine. Tullstyrelsens chef Jermu Laine med fru Terttu. Kansanedustaja Leena Luhtanen Espoosta, sosiaalidemokraatti. Sosiaalidemokraattisk riksdagsman. Siinä Kalle Päätalo, Painosten kuningas, kirjailija. Aivan, författaren. Ja kansanedustaja Minna Karhunen, kokoomus. Tuulikki Hämäläinen. Sammispartiets ynstä, riksdagsman. Ja Eino Krön, suuri tango. Tangon taituri. Tangoääni. Leila Lehtinen, kokoomus. Ja Ilkka J. Karjainen, miehensä. Täällä osa vieraista, jotka ovat jo siis saapuneet, ne ohjataan tuonne parvelle ja toisiin kerroksiin, että kaikki saadaan sopivasti tänne sisälle. Ja det är möjligt att det är trångare än någonsin förr här på slottet i och med att det är ett rekordantal gäster för den nuvarande presidentens del. Ulku Ivar. Socialdemokraternas förra partisekreterare. Ben Zyskowicz, kokoomus. Samlingspartiets. Kirjailija Inkeri Kilpeläinen vaaleassa puvussa. Ja siitä juuri vilahti Paavo Noponen. Sinivalkoinen ääni. Luoviitta Rösten. Oli aikoinaan myös Pekka Tiilikka. Siinä Paavo Noponen. Tohtori Jukka Tarkka. Kansanedustaja Sauli Niinistö Salosta, kokoomuslainen. Samlingspartiets riksdagsman. Ja Anssi Rauramo, helsinkiläinen kokoomuksen kansanedustaja. Hän on Rauramo, förrätta koripolspelaren, nuvarande samlingspartistisk riksdagsman. Kyrjö Niska. Ja Seppo Kääriäinen, keskustan eduskuntaryhmän puheenjohtaja. Sentens ordförande, sentens gruppens ordförande. Täällä on ruotsinkielinen kirjailija Benedikt Tsiljakus, joka on kutsuttu juhlille ja hänen mukanaan vaimo Jutta. Ja vihreiden Bendi on Jutta Tsiljakus, pyhävä krappas. Tässä näyttelijä
Merja Larivaara näyttävässä mustassa puvussa. Tuttu kaivoelokuvasta viime aikoina. Där ser vi den åländska riksdagsmannen Gunnar Jansson med fru. Hän är faktiskt inte född på Åland. Svenska riksdagsgruppens ordförande Boris Renlund. Direktören Heikki Koski. Och bakom honom åbländska riksdagsmannen för Svenska Folkpartiet Jan-Erik Enestam. Ja siinä on myös Jouni Vainio, eduskunnan apulaispääsihteeri. Ja Suomen Säästöpankin toimitusjohtaja Paavo Prepula. Kristliga förbundets riksdagsman Ismo Seivästö. Och bakom honom arbetarförbundets. Ja siinä näkyi äsken jo kirjailija Alpo Ruut tuossa aivan salin ovella. Siinä Ismo Seivästö. Siinä on sitten runoilija Arto Melleri ja Nadia Pyykkö hänen vaimonsa. Pujetten Melleri med fru Nadia Pyykkö. Hänen takanaan vihreiden puheenjohtaja Pekka Sauri. Gröna förbundets ordförande. Ja siellä oli myös MTK:n puheenjohtaja Heikki Haavisto. Tässä oli kirjailija Alpo Ruut juuri kättelemässä. Ja siellä on näyttelijä Heikki Kinnunen yhdessä vaimonsa Satu Silvon kanssa. Ja takana näyttelijä Matti Tuominen. Voit annat skådespelarpaaret. Ja Jörn Donner. Jörn. Donner och Bitte Westerlund. Tässä on sitten punaisessa samettipuvussa vaaleahiuksinen Sinikka Nopola ja hänen takanaan hänen sisarensa Tiina Nopola lastenkirjailijoita. Ja hänen takanaan kansanedustaja Jaakko Laakso. Vänsterförbundets riksdagsman före detta journalist. Kansanedustaja Matti Louekoski siinä tervehtii presidenttiä. Riksdagsman Matti Louekoski från Socialdemokraterna, före detta ministeri. Siinä tulee Kansallisosakepankin pääjohtaja Pertti Voutilainen. Bankdirektori. Tässä kirjailija Kaari Utrio ja miehensä Kai Linnilä. Talouselämän johtoa näyttää sieltä tulevan saliin enemmänkin. Tauno Matomäki, vuorineuvos, Repola-yhtiöiden pääjohtaja. Tämä on niin jyhkeä hahmo, että hänet erottaa. Industribasen Matomäki. Ja hänen takanaan metsäteollisuuden edusmies Jarl Köhler. Skogsindustribasen. Ja Helsingin kaupunginjohtaja ylipormestari Kari Rahkamo. Ja hänen takanaan kansanedustaja Kalevi Lamminen. Försvarsutskottets ordförande. Tässä Nesteen Ihamuotila. Nyt salin puolella. Ja siinä on myös, oli myös Johannes Koroma, talouselämän vaikuttaja numero ykkönen, jos järjestöistä puhutaan. Helsingin juhlaviikkojen Keijo Varpio vaimonkonsa kanssa juuri tuossa ovella. Ja siellä takana toinen jyhkiä hahmo Eero Rantala. Ekan pääjohtaja. Eka direktöörini. Ja hänen takanaan Rantala. Heti valtiosihteeri Timo Relander, joka nykyisin toimii siis Esko Ahon avustajana, pääministerin avustajana. Ja Jaakko Iloniemi,
Hänen takanaan Evan toimitusjohtaja ja vahva vaikuttaja ulkopolitiikassa. Ja Jaakko Iloniemi, näädyslivets delegation. Ravi Sentans, Riitta Kauppinen, leikkare, Idesi Viila. Ja pelastusarmeijan johtaja Mauri Palmunoks. Ja tässä sitten nuoria suomalaisia miehiä, urheilumiehiä. Eli Mikko Kolehmainen tämä pitempi ja edellä. Toni Nieminen. No niin. Backhopparen on paddlaren. Molemmat herrat tulivat yksin näiden hetkinen näköjään. Ja niin märttävät allat vuodet HKM ensamme. Tuossa vilahti punatukkainen Tarja Halonenkin jo ilmeisesti salin puolelle. Sosialdemokraattisk riksdagskvinna före detta minister. Ja sieltä on tulossa saliin Lasse Lehtinen. Ja vaimo Eira Paliin. Kansanedustaja Pirjo Antkuori heidän takanaan. Sammista Pietsvik-Straxman. Suomen Pankin Esko Ollila, pankinjohtaja. Pankkidirektori Finlands Bank. Kansanedustaja Sinikka Hurskainen, sosiaalidemokraatti. Sosiaaldemokraattis Riksdagskvinna Nyveti Ollaven, Hunnavarijitme. Tämä sisääntulo täältä Marjankadun puolelta on jo kestänyt 35 minuuttia. Vieraat tässä aika iloisen tuntuisesti keskustelevat sisään mennessään. Kansanedustaja Esko Seppänen on astumassa tuonne. Ja nyt taitaa tulla kansanedustajia sinne saliin vähän enemmänkin. Siinä on keskustan Pauli Saapunki Esko Seppäsen edellä. Ja sitten Postipankin pääjohtaja Seppo Lindblom. Postbanken chefdirektör. Ja jo häämöttää pitkä hahmo, Renni Harlin. Mutta ennen sitä vielä, jos urheilijoita ja kansanedustaja Antti Kalliomäki menee siinä ja hänen takanaan Timo Laaksonen, Vasemmistoliiton kansanedustaja ja kokon pääjohtaja Pauli Komi. Olen se säkert en högrestista alt med långt blont hår, Renni Harlin. Ja yksi. Onko hän ensin? Tässä Renni Harlin, kaikille ehkä varmasti päivän tuttu. Päivän upein puku, jos mieliä ajatellaan. Siinä kristillisten puoluesihteeri Jouko Jääskeläinen tervehtii. Kristillisten Bundespartisekretäärä Jo Riksdagsman. Tässä oopperalaulaja Jaakko Ryhänen vaimonsa kanssa. Siinä professori Klinge juuri tervehtii. Jo kansanedustaja Erkki Tuomioja. Sosiaalidemokraattiska riksdagsman Erkki Tuomioja. Ja presidentin entinen adjutantti, Juhani Kaskeala. Före detta adjutantti. Ja SMPn entinen puheenjohtaja Heikki Riihijärvi ja SMPn nykyinen puheenjohtaja Raimo Vistbacka. Lähestulkoon Landsbygdspartiet suurföreen Raimo Vistbacka. Ja Vasemmistoliiton johtaja Andersson Laas. Vänsterförbundet suurföreen psykiatrikern och författaren. Ja siinä kansanedustaja Arja Alho, toimittaja Petteri Väänäsen kanssa. Jouni J. Särkijärvi, kokoomuksen kansanedustaja, ja hänen takanaan Tarja Kautta, joka on sosiaalidemokraattien kansanedustaja. Niin kuin näette, niin kansanedustajia tältä puolelta tulee varsin runsaasti. Riitta Müller, sosiaalidemokraatti, Johannes Koskinen, sosiaalidemokraatti. Antero Kekkonen, kansanedustaja. Före detta TV-redaktören, nuvarande riksdagsmannen och socialdemokratiska partiets vice ordförande, Antero Kekkonen. Också han ensam. Ja siellä on pankkivaltuusmiesten puheenjohtaja Pentti Mäki-Hakola, Nurmo Jymy. Pankkfullmäktiges ordförande, representerar Samlingspartiet.
Nyt tätä tervehtimisseremoniaa on jo jatkunut noin 40 minuutin ajan, mutta näyttää vielä siltä, ei ole että kohta alkavat viimeisimmät vieraat tässä kulttiatriumin halki. Siinä kansallisesti Maria-Kaisa Aula meni yhdessä avomiehensä kanssa. Riksdagsman Kari Häkämies från Samlingspartiet. Där har vi före detta handels- och industriminister Kauko Juhantalo. Ja siinä kokkolalainen sosiaalidemokraattinen kansanedustaja Kari Urpilainen on tulossa. Sosiaalidemokraattis Riksdagsman. Ja Jouko Skinnari käsi kädessä. Ja tässä ovatkin sitten viimeiset vieraat täältä Marjankadun puolelta. Ovet tältä puolelta sulkeutuvat. Ja kun presidentti ja rouva Koivisto ovat tervehtineet loputkin vieraat, tulee pieni tauko, kun he siirtyvät uusiin asemiin, eli vastaanottamaan vieraita Esplanadin kadun puolelta. Ja tuolla välillä meillä on mahdollisuus seurata tai katsoa kuvista, millaiselta tämä linna tai linnan salit näyttävät tyhjänä. Tässä kuvassa oleva taulu
on siis presidentin virallisen työhuoneen seinällä. Se on Werner Holmbergin maalaus. Presidentti on tällä hetkellä, presidentti ja rouva Koivisto ovat tällä hetkellä pienellä tauolla. Tuossa kättelyssä on tauko. Mariankadun puolelta sisään saapuvat vieraat ovat kaikki tulleet jo tänne sisälle ja ryhmittäytyneet odottamaan juhlan alkua eri puolille linnaa. Ja tämän tauon jälkeen hän sitten saapuu presidentti jälleen tänne saliin ja sen jälkeen saapuvat vieraat sisälle Esplanadin puolelta. Ja kuten sanottu, linnassa on tänä vuonna itsenäisyyden juhlavuonna ehkä tavallista enemmän vieraita, yli 1800 vierasta. Kyllä Jorma on tässä. Nyt presidenttipari on tullut pieneltä tauolta ja nyt odotetaan Esplanadin puolelta saapuvia vieraita ja siinä he saapuvat. Det här är alltså nu de gäster som kommer in från Esplanadens sida, den högsta ledningen för kyrkan med ärkebiskop Jan Wikström i spetsen. Ja viimeisenä tässä piispajoukossa on Helsingin piispa Eero Huovinen ja hänen jälkeensä tulee ortodoksien arkkipiispa Johannes ja metropolitta Leo. Representanterna för den ortodoxa kyrkan. Ja siinä on maaherroja jo. Kauko Hjärppe, Risto Tainio Hämeestä. Landshövdingarna står i turen. Kymmenen maaherra Matti Jaatinen, Keski-Suomen Kalevi Kivistö. Vilkka Työläjärvi. Siellä tulee Vaasan läänin maaherra Tom Westergaard. Landshövding i Vaasalen. Ja viimeisenä tässä joukossa tuorein eli Pohjois-Karjalan läänin uusi maaherra Hannu Tenhielä. Landskapet Åland. Puhemies Olof Jansson ja generaalikunta on seuraavana vuorossa. No nu är det generalskåren. Puolustusvoimain komentaja Jan Kleenberg. Försvarsmaktens kommendör. Kansliapäällikkö Aimo Pajunen puolustusministeriöstä. Kanslichefen på försvarsministeriet. Ja pääesikunnan päällikkö Gustav Hägglund. Tervetuloa nyt. General Gustav Hägglund. Ja sieltä tulee rajavartioston päällikkö Matti Autio, entinen Hiihtoliiton puheenjohtaja. Gränsbevakningen. Saapuu legenda, kenraali Adolf Ehrnrooth, 87-vuotias. General Adolf Ehrnrooth. Sinä ennen häntä Lauri Sutela, entinen puolustusvoimain komentaja. Föredetta försvarsmaktens kommendör. Före honom. Bakri Adolf, som man kallar sig kyssä, på hand. Aina yhtä kohtelias Adolf Ehrnrooth. Esko Rekola, tässä on suurristin komentajia. Esko Rekola ja korkeimman oikeuden entinen presidentti Kurt Olsson. Nesteen entinen toimitusjohtaja vuorineuvos Olav Kuolevi Raade. Pyydetään Neste-chef. On Nils Åkerlund, onko hän kyssä pohan? Ministeri Dankmar Horn. Ja Mika Tiivola, entinen
Föreningsbanks chef. Ermei Kanninen, entisiä generaaleita. Rolf Kullberg, entinen Suomen Pankin pääjohtaja. Oofordetta bankchefen Rolf Kullberg. Ja kaikista näistä voidaan sanoa, että entinen, niin kuin Heikki Tuominenkin, entinen Postipankin pääjohtaja. Ja de, en hel del Matti Pekkanen. Jaakko Lassila, KOP:n entinen pääjohtaja. Oofordetta hän onksu. Ja ministeri Max Jakobson, Suomen leijonan suurristillä tänään palkittu. Hän ei inte Oofordetta. Oikeuslaitos korkeimman oikeuden presidentin Olavi Heinosen johdolla. Ja nyt de högsta rättsväsende, som står i turen. Eli tässä kättelevät oikeusneuvokset, joita on 8 kappaletta. Heidän joukossa on myös yksi nainen, eli Anja Tulenheimo-Takki. Ja bara en kvinna ryms med i det sällskapet. Ja viimeisenä tästä joukosta on Leif Sevun, nuori oikeusneuvos. Tässä näin. Ja sitten korkeimman hallinto-oikeuden presidentti Antti Suviranta. Ja hänen jälkeensä 8 hallintoneuvosta. Ja heidänkin joukossaan on vain yksi nainen, eli Leena Hoviniemi. Onko här endast en kvinna alltså, förutom fruarna? Ja näiden hallintoneuvosten jälkeen tulevat hovioikeuksien presidentti. Presidenttinä för hovrätterna. Karl Stolberg, Helsingin hovioikeus. Suomessa tässä on 6 näitä hovioikeuden presidenttiä. Rovaniemen Martti Leisteen ja Vaasan Erkki Rintala tässä viimeisenä. Och det var alltså rättsväsende. Täältä Esplanadin puoleltahan nämä vieraat tulevat tarkassa järjestyksessä. Päinvastoin kuin tuolta Marjankadun puolelta. Ja det är en strikt ordningsföljd för de som kommer in från Esplanadens sida. Siinä oli Suomen Akatemia. Finlands Akademi. Ja korkeakoulujen edustajat kansleri Olli Lehdon johdolla. Hän on Helsingin yliopiston kansleri. Nu är det dags för högskoleväsendet. Erik Allard skakar just hand med presidentparet. Risto Ihamuotila, rehtori Helsingin yliopistosta. Rektor för Helsingfors universitet. Arne Rousi, Turun yliopiston rehtori. Tarmo Pukkila Tampereelta. Ja nuori mies on teatterikorkeakoulun rehtori Kari Rentola. Ja siinä tulevat eduskunnan entiset puhemiehet. Riksdagens ex-talmen Kyllikki Virolainen, saakar hand med presidentpare. He ovat tuttuja hahmoja varmasti monille. Veikko Helle siinä ja Ahti Pekkala. Pekkala vai mongori finansminister också. Sitten vähän nuorempaa vuosikertaa Erkki Pystynen ja Matti Ahde, sitten Kalevi Sorsa. Ja sitähän joukkoon kuuluvat myös entiset pääministerit, eli Teuvo Aura ja Harri Holkeri. Ja i den här skaran har också före detta statsministrar, och sist i raden Harri Holkeri, direktör i Finlands Bank. Suomen hallitus. Nu är det dags för Finlands regering och de behöver kanske ingen närmare presentation. Suomen valkoisen suurristillä palkittu Esko Aho siinä kärjessä. Ehkä sen verran voi kommentoida näitä, että sieltä saapuu oikeusministeri Hannele Pokka ja hänen kihlattunsa majuri Esko Tavia. Ensi kertaa näillä parketeilla. Ja Hannele Pokkas kavalier, ei toista kongen. Ja toinen majuri
eli Riitta Uosukaisen puoliso Toivo Uosukainen. Eli jos haluat ministerin mieheksi, niin ryhdy upseeriksi. Mode. Siinä Jorma Huhtanen ja hänen puolisonsa Marjatta Huhtanen, joka on sijoittaja Pentti Kourin sisar. För tillfälle är hon väl arbetslös? Näin on, ja oikeuskansleri Jorma S. Aalto. Justitiekansler. Ja hänen apulaisensa Jukka Pasanen. Ja puhemies Ilkka Suomi. Riksdagens nuvarande talman med fru Riitta. Saara-Maria Paakkinen. Vice talman. Ja Mikko Pesä. Andra vice talman. Eduskunnan oikeusasiamies ja justitieombudsmannen Jakob Söderman. Och nu är det dags för diplomatkören först i raden har Sveriges ambassadör Knut Tyberg för sista gången på slottet. Diplomaattikunnan vanhin Knut Tyberg, Ruotsin suurlähettiläs viimeistä kertaa Suomen presidentin vastaanotolla. Det här är det exotiska inslaget på självständighetsmottagningen. Diplomaattikuntaahan on näihin juhliin kutsuttu tavallista enemmän ja diplomaattikunta edustaa yleensä maan suurlähettiläs, jos sellainen on olemassa täällä maassa. Det är fler representanter än tidigare för diplomatkåren i år. Tunnelma selvästi tiivistyy täällä valtiosalissa. Siinä Unkarin suurlähettiläs Vela. Det är trångt i rikssalen redan där de allra flesta gästerna börjar vara på plats. Ja eksotiikkaa on aina silloin, kun diplomaatit eri puolilta maailmaa ovat paikalla. Täällähän on varmasti paljon sellaisia diplomaatteja, jotka pitävät pääpaikkanaan esimerkiksi Tukholmaa ja Helsinki. Ja Suomi on ikään kuin heidän sivumaansa. Såna diplomater som egentligen inte stationerade i Helsingfors utan för det mesta i Stockholm är också på plats. Såna som kommer från mer avlägsna länder har det ibland ordnat på det sättet. Onkohan näille suurlähettiläille lottovoitto tulla nimitetyksi suurlähettiläksi Suomeen, voisi kysyä. Ja det beror ju på varför man kommer. Tämä kättelyhän ei muuten ole aina ollut näiden juhlien ohjelmassa, nimittäin presidentti Svinhufvud aikoinaan 30-luvulla ei harrastanut tällaisia kättelyseremonioita, vaan silloin ihmiset kokoontuivat näihin saleihin ilman näitä juhlallisia pitkiä kättelyitä. Ja det kan ju vara förståeligt att om man vill undvika anskakningar, det kan vara rätt så betungande att skaka 1800 händer i ett streck dessutom. Tähän protokollaan hän presidentti Koivisto ei ole halunnut puuttua. Sen sijaan hän on nyt muuttanut tapaa, että hän ei pidä uuden vuoden puhetta, vaan korvaa sen itsenäisyyspäivän puheella, joten eräänlainen protokolla muutos sekin. Ja presidenten har ju tagit på sig en ny uppgift. Han ska börja hålla sitt officiella tal till medborgarna på självständighetsdagen hädanefter, men alltså inte
på nyårsdagen. Ja siellä varmasti tuttuja kasvoja, Suomen hallituksen edustaja ja puhemies oli paikalla seuraamassa tätä kättelyseremoniaa. Sen jälkeen presidentti menee juomaan kahvia valitun seurueen kanssa ennen tanssin alkua. Ja näin on kättelyseremonia ohi. Nu har presidentparet skakat hand färdigt. Nu ber de sig till gula salongen för att avnjuta kaffe med ett utvalt sällskap. Ja tästä kuvasta voitte nähdä, miten paljon täällä on ihmisiä. Tungos on aika kova, vaikka eri puolille taloa on kovat ihmiset ryhmittyneet ja nyt tästä lähtien ryhmittyvät eri puolille, kunnes tanssin alkaessa tungos on entistäkin kovempi. Eli tällaisessa tungoksessa juhlitaan Suomen 75. itsenäisyyspäivää. Nyt kun tässä on eräänlainen luova tauko, juodaan kahvia ja muita virvokkeita, niin me olemme tehneet tässä ennen tämän tilaisuuden alkua tasavallan presidentin haastattelun. Ja tähän haastatteluun osallistui myös rouva Koivisto. Eli katsomme tähän väliin, kuinka Aarre Elo, Seija Vallius ja Marianne Carlsson haastattelevat presidenttiä rouva Koivistoa. Hyvät katsojat, juhlaitsenäisyyspäivänä meillä on poikkeuksellinen tilaisuus kanssanne vierailla tasavallan presidentin ja rouva Koiviston juttusilla. Hyvää iltaa, herra presidentti. Hyvää iltaa, rouva Koivisto. Teillä on ollut varsin monivaiheinen ja tiivis päiväohjelma jo tänään ja juhlat vielä jatkuvat. Onko juhlamieli vielä tallella? On. Nythän tietysti vietetään poikkeuksellisia juhlallisissa muodoissa ja ohjelmanumeroitakin on tavallista enemmän, niin että päivä on varsin tiivis. Kaikki on mennyt varsin mukavasti ja selvästi tuntee, että juhlatunnelma on korkealla. Siltä se on näyttänyt, kun on televisiosta seurattu teidän tekemisiänne tämän päivän aikana. Herra presidentti, saanko kysyä toissapäivänä? Teitte päätöksen siitä, että uusi käytäntö otetaan voimaan valtion korkeimman johdon esiintymisissä itsenäisyyspäivänä ja uuden vuoden päivänä. Sen mukaan te ette enää pidä radiossa ja televisiossa uuden vuoden puhetta, vaan sen pitää pääministeri. Meidän katsojamme varmaan kiinnostaa kovin se, että miksi tällainen päätös? No, päätös on vanhempaa perua. Se vaan saatettiin nyt julkisuuteen. Mä pääministeriltä kysyin, että voitaisiinko säädellä, että hän jaettaisi näitä tehtäviä niin, että minä puhun itsenäisyyspäivänä ja hän uuden vuoden päivänä. Niin kun on käynyt ilmeiseksi, niin mä olen pyrkinyt muutenkin vahvistamaan pääministerin asemaa ja katsonut, että on paljon semmoisia tehtäviä, jotka sopivat paremmin pääministerille kuin tasavallan presidentille. Olette huomanneet, että viime vuosina erityisesti sanomalehdistö on joka uuden vuoden päivän jälkeen aina ollut hyvin kriittinen siihen nähden, että puhe ei ole ollut tarpeeksi konkreettinen, jolloin minun valittavana olisi ollut se, että joko minä muutan omia käsitykseni siitä, mitä sopii presidentille sopia, tai sitten muutetaan sillä tavalla, että pääministeri esittää sen tapaisen katsauksen, jota selvästi on kaivattu. Voisi sanoa, että pääministeri on eräällä tavalla toimitusjohtaja tässä firmassa, joka konkreettisemmin on myös kykenevämpi kertomaan hallituksen aikomuksista. Niin että tämä
näillä perusteilla päädyttiin tähän ratkaisuun. Niin sitä paitsi pääministeri on kyllä aikaisemminkin esittänyt uuden vuoden katsauksen, mutta se on vaan jäänyt presidentin esittämään tervehdyksen. Se on vaan jättänyt presidentin esittämään tervehdyksen varjoon kokonaan. Herr president, om vi får fortsätta på tema, så har ju medborgarna vant sig vid att landsfadern på nyårsdagen berättar för dem och ställer saker och ting i viktighetsordning inför det nya året. Hur passar den här rollen för statsministern som det nu är tänkt? Det passar mig ganska bra. Nu är det så att i växande grad har man velat haft sådana konkreta frågor behandlade som passar inte för presidenten. Det har varit min åsikt att det är bäst att presidenten blandar sig i praktisk inhemsk politik. Till exempel det var frågan om att öppna riksdagen. Tidigare var lagen förutsett att presidenten berättade redan på förhand vilka initiativ som regeringen skulle vidta under den riksdagen som skulle öppnas. Och nu har man lämnat bort den. Och vanligen har varit så att man har förberett presidentens nyårsdag på det sättet att man har insamlat material för tjänstemän. Och sen det är ett slags redogörelse för det som har hänt och det som möjligen kommer att hända i regeringens namn till stor del. Och det passar lite dåligt för presidenten, så det är bäst att statsminister framför dessa åsikter. Ja, herr president, vi har ju arbetat för att stärka statsministerns ställning både inrikespolitisk och också i viss mån utrikespolitisk. I hur pass hög grad är det frågan om att försvaga presidentens ställning? Ska vi säga lite begränsa ytterligare det område där presidenten vanligen, så ska vi säga, uppträder. Det måste ske i alla fall på en så abstrakt nivå att det inte tillgodoser sådana krav som den förändrade tiden förutsätter, som jag har läst i tidningarna. Jos palaamme näihin itsenäisyyspäivän tunnelmiin, niin rouva Tellervo Koivisto, te olette nähnyt ja kokenut varsin monia erilaisia itsenäisyyspäiviä. Osa niistä puolisonne presidenttikaudella ja sitä ennen jo. Onko jokin erityinen itsenäisyyspäivä tai tunnelma, joka on jäänyt teille erityisesti mieleen tai koskettanut? No, en muista vuosia enkä varsinaisesti tapauksiakaan, mutta ilmeisesti se aika paljon riippuu itsestä, miten kunkin juhlan kokee, ja tällä tavalla niin toiset ovat kyllä jääneet paremmin mieleen. Ja sanotaan, että varmaan tällaisia hauskimpia muistoja on niiltä ajoilta, jolloin ei tämä velvollisuus painanut, oli vieraiden joukossa. Sai olla vähän rentoutuneemmin. Niin, kyllä. Herra presidentti, nyt kun te ette pidä uuden vuoden puhetta radiossa ja televisiossa, tänään piditte puheen kansalaisjuhlassa jäähallissa, ja siinä vain puheessa varmasti viitatettiin kansakunnan tulevaisuutta. Tiedän, että ette kovin paljon perusta ennustajajoukoista, mutta pyytäisin teitä silti luonnehtimaan omaa käsitystänne kansakunnan ja maan tulevaisuudesta lähiaikoina. Minkälainen näkemys teillä on siitä, että kuinka tämä Suomi tulee tulevaisuudessa pärjää? Mitä taloudellisen kehityksen tulee, niin muutamien asian suhteen on selvästi menty niin kuin nurkan ympäri. Olemme menossa parempaan suuntaan. Niin kuin esimerkiksi, että meidän vienti kasvaa voimakkaasti. Ja jos tuonti ei ala kovin voimakkaasti kasvaa, niin me pääsemme ilmeisesti vuonna 1994 vaihtotasessa tasapainoon. Mutta se edellyttää hyvin voimakasta jatkuvaa ulkomaisen luoton lisäämistä siihen asti. Ja se on paitsi huono asia monella tavalla, se saattaa meidät kohtuuttomaan riippuvuuteen lainanantajista.
Työttömyyden osalla nurkan ympäri pääsy kestää vielä jonkin aikaa, mutta jos talous kehittyy sillä tavalla, kun nyt voi kehittyä, niin kyllä työllisyyskin sitten alkaa parantua. Mikä merkitys on sillä, juuri saavamme tiedon mukaan, Sveitsi on hylkäämässä ETA-sopimuksen 12 kantoon ja 23 on jo ilmaissut kielteisen kantansa ja se ilmeisesti riittää. Mikä merkitys tällä päätöksellä on Suomelle? Joka tapauksessa se viivästyttää tuon Euroopan talousalueen syntymistä ja voimaanastumista. Tämmöinen mahdollisuus on kyllä jo otettu sopimusta tehdessä huomioon. Mä ymmärrän, että siinä on kahdenlaisia pulmia. Kysymys on siitä transiittoliikenteestä, joka oli EU:lle hyvin tärkeä saada Sveitsin läpi, mutta jos se asia järjestyy muuton, niin kuin kai on mahdollista. Ja toinen kysymys on sitten niin sanottu koheesiorahasto, eli paljonko EFTA-maiden pitäisi maksaa köyhimpien EU-maiden talouden tukemiseen. En tiedä, mitä se siltä osin merkitsee. Mutta tämä on kyllä jo neuvotteluissa otettu varten, että näin voi käydä. Men på fortsätta på tema på svenska så samtidigt som vi firar självständigheten så är vi på väg allt närmare in i Europa, vi integreras. Men det verkar som om trenden skulle svänga. Nu har Schweiz idag då sagt nej till EES. Hur ser ni på den här utvecklingen? Att man så att säga är mindre entusiastisk till integrationen? Integrationen pågår. Och det finns mycket stora krav. Det skulle vara ytterst viktigt att Västeuropa skulle nu få lite mer ordning i sina integrationssträvanden därför att det ska vi säga mellersta Europan och Östeuropan vill ha öppna relationer och det måste också ha något slags arrangemang. Nu har det tagit så mycket på tid det här inre utveckling i EG. Det är klart att integrationen är lite emot vind. Men jag räknar med att det här EES blir verklighet i en ganska nära framtid. Och det gäller ganska stora steg i ekonomisk hänseende. Medlemskapet betyder inte i dessa hänseende inte så ytterligare långa steg i ekonomisk hänseende. Det är mera politiska frågor som är där avgörande. Vi har följt med utvecklingen och det är klart att om utvecklingen blir saktare så påverkas vi av det. Ja, vilka konkreta problem får vi nu av det schweiziska nejet? Det vet jag inte alldeles sådär i detalj, men man har redan förutsett det här att så skulle kunna ske och tror jag att problem i alla fall begränsade. Och det är alltid sen en fråga att ska Schweiz för sin del hitta någon speciell lösning. Jag skulle tro att man skulle eftersträva det. Hur stort problem är det då att det verkar som om den negativa trenden också i Finland skulle vara växande? Den negativa trenden i det här hänseendet betyder att det blir möjligen långsammare integration. Det är att man skulle ta några steg bakåt. Det är inte i sikte det. Tärkeitä ja vakavia asioita, mutta ehkä siirrymme näihin juhlavimpiin tunnelmiin jälleen. Minä juuri ajattelin todeta, että juhlat aivan kohta tässä jatkuvat ja te olette isäntäparina näissä juhlissa ja katsoja aina vähän askarruttaa, että minkälainen vastuu Linnan emännällä on juhlien järjestelystä, kun näinkin suuret juhlat on kyseessä. No minä olen aika tehokkaasti jakanut sitä vastuuta, toisin sanoen olen antanut vastuun niille, joilla on siinä siihen jo vuosi, sanotaan muutamilla jo vuosikymmenten kokemus, että en minä niin suurta vastuuntaakkaa en todellakaan tunne ja kutsutut vastatkoot sitten itse omasta käyttäytymisestään.
Rouva Koivisto ja herra tasavallan presidentti, sanotaan, että kotini on linnani. Onko linna myös koti? Viihdyttekö te täällä tässä ympäristöstä niin kuin kotona? No, ei ehkä niin kuin kotona, mutta voi sanoa, että olemme mukautuneet tänne ja ihan kiva täällä on olla välillä. Joo. 10 vuotta on nyt takana tätä kotia ja tulevaisuudessa sitten koti on, missä se kulloinkin on. En puutu tähän kaikkien kysymysten äitiin sen kummemmin. Oletko juhlat vielä on? Herra presidentti, rouva Koivisto, pyydämme lämpimästi saada kiittää katsojien ja omasta puolestamme tästä keskusteluhetkestä. Kiitoksia ja oikein hyvää itsenäisyyspäivän iltaa. Niin, hyvät katsojat, olemme nyt siirtyneet jälleen suoraan lähetykseen. Tässä on kuvia valtiosalista. Siinä Johannes Koroma, teollisuuden ja työnantajien toimitusjohtaja. Puheen sorina ja seurustelu täällä on erittäin vilkasta. Tuttuja on monelle erittäin paljon. Siellä keskustelee kansanedustaja Pertti Paasio, entinen SDP:n puheenjohtaja. Hänen oikealla puolellaan on ulkoministeriön lehdistöpäällikkö Markku Reimaa, kansanedustaja Markku Laukkanen, siinä keskustan kansanedustaja. Eli täällä on ikään kuin odottava tunnelma vielä, mainittakoon, siellä Leni Tairisto, diplomiekonomi on myös paikalla. Niin, tunnelma on odottava, odotellaan tanssin alkua. Me olemme valmistelleet teille muitakin haastatteluja kuin tämä äskeinen presidentti ja rouva Koiviston haastattelu. Ja minä luulen, että ensimmäinen haastattelu on valmiin. Jenny Harlin, monet suomalaiset käsikirjoittajat, ohjaajat, näyttelijät, viihdealan ihmiset, show-ihmiset haluaisivat menestyä maailmalla niin kuin sinä olet menestynyt. Mitä heidän pitäisi tehdä? Mikä on menestyksen salaisuus maailmalla? Sitä salaisuutta kai on vaikea ratkaista, mutta avainasia mielestäni on se, että kansallisella pohjalla on menestyttävä. Elikkä ei, mä en näe sitä ihmisten tavoitteena, että tulisi lähteä ulkomaille ja tehdä ulkomaista, niin kuin mä oon itse tehnyt. Et se, jos menestyy kansalliselta pohjalta, niin silloin nämä aikaansaannokset ja arvot niin voi joutua noteeratuksi sitten ulkomailla. Mutta jos taas on haave siitä, että haluaa lähteä tuonne maailmalle tekemään, niin silloin ei se ole muuta kuin työtä, hikä ja työtä, että se ei ole helppoa. Et se on aika nöyryyttävää välillä, mutta suomalaisella sisulla niin siinä pärjää. Tuliko kutsu Linnan juhliin sinulle yllätyksenä? Täytyy sanoa, olin tuolla Amerikassa ja se tuli faksin välityksellä sinne. Ja se oli iloinen yllätys, koska kyllähän se on semmoinen jokaisen pikkupojan haave, että kerran tänne pääsisi paras valoihin kävelemään. Mitä tämä linnanjuhla sinulle merkitsee? Se on perinne, se on päivä, jolloin juhlitaan sitä hienoa asiaa, että meillä on itsenäinen Suomi. Ja sitä on seurannut televisiosta koko ikänsä ja se, että voi täällä vihdoinkin itse olla ja kulkea ja tavata näitä kaikkia mielenkiintoisia ja lahjakkaita ja menestyneitä ihmisiä, niin se merkitsee paljon. No, kuinka pikainen tämä sinun visiittisi tänne on? Milloin Hollywood taas kutsuu takaisin? Tulin ihan tätä juhlaa varten, että perjantaina lensin tänne ja lähden huomenna takaisin, että Hollywood kutsuu hyvin pian. Hauskaa ilan jatkoa. Kiitos. Niin, kuvat täältä valtiosalista ovat edelleen tällaisia tungoksen leimaamia. Keskustelu käy vilkkaana ja odotellaan, että muu musiikki pääsisi vauhtiin. Siinä Juhani Kaskea, entinen presidentin adjutantti. Ja meillä on lisää haastatteluja. Lentävä reporterimme Aare Elo on löytänyt varmasti mielenkiintoisen jututettavan. Pitkälti sodissamme taistelleiden miesten ja naisten ansiota on se, että me yleensä tänään tätä 75-vuotis itsenäisyysjuhlaa vietämme.
Näitä veteraaneja on tässä kaksi. Olavi Huuskonen Kajaanista ja Tauno Aro Helsingistä. Olavi Huuskonen JR30, eikö niin? Kyllä vaan. Ja Tauno Aro kuuluisa S-regmentimiehiä. Kyllä. Millä mielellä te tänään tätä itsenäisyysjuhlaa vietätte? Oikein hyvällä mielellä monesta eri syystä. Ja suurin syy on se, että veteraaneja on alettu entistä enemmän arvostaa. Veteraanithan eivät välittömästi sodan jälkeen olleet niitä kansalaisia, joita arvostettiin. Yhdyn edelliseen ihan täydellisesti. Nyt muistetaan, ja nyt meillä on kuntoilua. Ennen kaikkea täytyy olla semmoinen henkinen kuntoilu, joka on välttämätöntä. Se tulee noissa kuntokeskuksissa, mitä on aika paljon täällä. Ja eestiläisiä on esimerkiksi nyt kuntoutettu aika paljon, myös jotka taistelivat tämän maan puolesta. Niin juuri ajattelin sanoa sitä, että veljeskansaamme eestiläisiä, jotka osallistuivat Suomen sotiin, on nyt eri tavoin muistettu. Miten isänmaa on kohdellut mielestänne teitä sotien jälkeen? Sotien jälkeen kohdeltiin yhdellä ja toisella tavalla. Ei ollenkaan hyvin, mutta nyt alkaa tämä uusi sukupolvi. Nyt kohdellaan oikein, niin kuin pitääkin. 60-luvulla me oltiin vaan semmoisia, miksi te menitte sinne? Niin. Te olette molemmat haavoittuneita vai? Kyllä. Joo. Molemmat olemme päähän haavoittuneita, mutta minä en onneksi haavoittunut jalompiin paikkoihin, vain päähän. Mutta hän haavoittui päähän ja jalkaa ja muuta. Ja jäi aika iso. Sinulla on paljon tää. Kuinka paljon sillä on nyt tätä? 35%. Tuntuuko nyt siltä, että nämä vuodet eivät olleet hukkaan heitettyjä ja ne koettelemukset eivät menneet turhaan, nyt kun tätä itsenäisyyden juhlavuotta vietetään? Ei missään tapauksessa. Se oli meidän kohtalomme. Ja tätä maata kannattaa puolustaa. Suomi pystyy puolustamaan viimeiseen asti. Hyvät veteraanit, teidän kauttanne me kaikki, niin kotikatsomuissa kuin täälläkin, olemme äärettömän kiitollisia teille kaikesta siitä panoksesta, jonka itsenäisyytemme eteen teimme. Nöyrä kiitoksemme ja hyvää itsenäisyyspäivän jatkoa teille. Kiitos. Niin, nyt olemme päässeet seuraamaan tätä perinteistä kahvitilaisuutta tuonne keltaiseen saliin, jossa presidentti Koivisto on kutsunut muutamia arvovieraita. Presidentin pöydässä ovat Pohjoismaiden suurlähettiläät. Ja tässä pöydässä pääministeri Aho isännöi ja hänen vieressään rouva Tellervo Koivisto ja Ruotsin täältä kohta lähtevä suurlähettiläs Thyberg. Ja siellä on arkkipiispa John Wikström näkyy tässä kolmannessa pöydässä. Ja ulkoministeri Väyrysen puoliso Vuokko Väyrynen on siinä keskellä. Paitsi Pohjoismaiden suurlähettiläitä tässä näissä pöydissä istuvat myös Venäjän suurlähettiläs ja rouva Juri Derjabin sekä Yhdysvaltain suurlähettiläs ja rouva John Kelly. Ja Yhdysvaltain suurlähettiläällä hän on sellainen erikoisuus, että hänen vaimonsa on suomalainen, suomalaista syntyperää, Lapista kotoisin. Presidentti Koivisto tuntuu olevan juttu tuulella. Rouva Kirsti Aho siinä hänen oikealla puolella. Ja kahvitilaisuus tässä jatkuu, mutta me siirrymme haastatteluihin. Seija Valliuksella on kaksi mielenkiintoista maaherraa haastateltavana. Oikein hyvää itsenäisyyspäivää, maaherrat. Te olette molemmat semmoisia vahvoja naisia, niin miten tämä herrottelu tuntuu? Kyllä, siihen on alkanut tottua. Ei siihen juuri enää kiinnitä huomiota. Et maaherra käy ihan hyvin.
No miten se uudella maalla, Uudenmaan maaherra, tuntuu, että maaherra on aika kaukainen henkilö. Miten maaherrasta itsestään tuntuu? Ei minusta siltä tunnu, enkä minä usko, että uusmaalaisistakaan. Kyllä yhteydenpito on varsin välitöntä. Että tunnette olevanne lähellä kansalaista? Ihan varmasti. Entä Pirkko Työläjärvi? Niin se on kai se puoli työstä, joka ei näy tämä kansalaisen lähellä oleminen. Ja näin aikoina, jolloin on yllättävän paljon vaikeuksia, niin kun ei ole mitään osoitetta, niin silloin maaherra on yhä useammin osoite. Uskon, että se on meidän miespuolistenkin kollegojen tilanne. Osaavatko ihmiset sitten ottaa yhteyttä ja otatteko te mielellänne vastaan kansalaisia? Totta kai otamme vastaan ja yritämme mahdollisimman hyvin palvella. Uskon, että näin on kaikissa lääninhallituksissa. Siis nehän ei ole varsinaisia asiakasvirastoja, vaan yleensä hallinnon välistä toimintaa, mutta kyllä asiakkaita käy useita tuhansia kuitenkin vuosittain. Ja jos vaan kertoo, mistä asiasta on tulossa, niin kyllä sellaisiinkin asioihin, joihin ei oikeastaan voi vaikuttaa, mutta ehkä voi neuvoa, niin aina silloin tällöin tulee. Yllättävän paljon on ihmisiä, joilla on itse asiassa vaan tarve tulla kuulluksi. No molemmat olette sellaisia vahvoja naisia ja tämä presidenttipeli, se on käynnistynyt Suomessa. Ja mitenkä se täällä oli? Oli vastaus, että ette osallistu. En ole mukana. Näin olen ilmoittanut. Entäpä Pirkko Työläjärvi? Ei ole kysytty sillä tavoin, että olisi tarvinnut vastata. Entäpä jos kysytään? No se on sitten sen ajan murhe. Viisaita vastauksia, mutta sanokaapa naiset, että onko se mahdollista, että tällä vuosituhannella vielä saamme naispresidentin? Totta kai se on mahdollista. Kyllä se mahdollista on. On se mahdollista. Tosin uskon, että kynnys on korkea. Mitäs hyvää naisessa voisi todella olla? Ehkä erilainen ajattelutapa. Jotkut menettelytavat ovat erilaisia, ei välttämättä pehmeämpiä. Hyvää iltaa, rouvat maaherrat. Hauska nähdä kaksi rautarouvaa täällä meidän kanssamme. Ajattelin tulla tähän teitä häiritsemään siksi, että kohta siirrymme uutisiin, mutta myös siksi, että mieleni teki kysyä rouvilta maaherralta, että kuinka itsenäisiä maaherrat yleensä suomalaisessa hallinnossa tällä hetkellä ovat? Vaikutusvallaltaan itsenäisiä, lakisääteiseltä toimivallaltaan ei kovin itsenäisiä. Mutta nyt tämän vuoden alusta, tai itse asiassa jo syyskuun alusta alkaen, hiukan myös toimivallalta itsenäisempiä kuin aikaisemmin. Hyvää itsenäisyyspäivän jatkoa teille ja iloista juhlaa. Mauno Koivisto blev i tiderna populär bland folket för att han sa otrevliga sanningar. Landets populäraste politiker idag heter Elisabeth Rehn och hennes linje har mera varit att vara mjuk och gullig. Hur är det? Är det ett medvetet val det här i din stil? Min stil? Ja, att vara mjuk och gullig. Nej, jag har nog brukat försöka vara möjligast kvinnlig alltid och det var faktiskt andra som gav idéerna åt mig hur jag skulle se ut idag. Men du bygger alltså upp en image? Nej, definitivt inte. Om man har klätt sig och varit 57 år och lite på så tror jag nog inte att man plötsligt ska börja förändra sig. Hur är det, Ove? Är hon så där också hemma? Har hon alltid varit det? Jag känner väl kanske bäst av alla människor och säger att hon har inte ändrat sig en millimeter. Hon är sån, alltid varit. Lite måste hon väl ha ändrat sig? Jag förstår inte vad, men jag har inte sett det i alla fall. No, ärligt talat, vad baserar din popularitet sig på? Nu är det nog så att jag tyvärr måste svara på det sättet som man brukar svara. Det här måste ju andra bedöma. Det är ganska svårt för mig att berätta varför just nu. Det här är ju sånt som kommer och går. En viss popularitet finns ju nu. Jag tror nog att det beror på den här öppenheten. Att jag är en människa som man kan acceptera som en av oss
som man brukar säga. Men det finns väl andra politiker som också är sådana och de är inte lika populära? Ja, nu är det här nog en så svår fråga så att jag går bet på den. Jag har åtminstone försökt ärligt jobba. Och den här, jag vill inte påstå att inte alla politiker skulle vara ärliga, men det här att ge ut sig själv ganska mycket, på gott och ont, det är också någonting som jag vet att människor har kommit och sagt åt mig om i en positiv ton, att det är fint att du gör det. Niin, hyvät katsojat, juhlat täällä jatkuvat. Ne eivät ole oikeastaan vielä päässeet kunnolla vauhtiin. Me palaamme tänne uutisten jälkeen kello 20.50. Tervetuloa mukaan silloinkin. Sveitsi ei liity Euroopan talousalueeseen. Sveitsiläiset hylkäsivät etäsopimuksen kansanäänestyksellä. Sveitsin äänestystulos oli pettymys Euroopan yhteisölle. Ulkoasiain komissaari Frans Andriessen sanoo etäsopimuksen nyt lykkääntyvän. Suomen itsenäisyyspäivää on vietetty tavallista juhlavammin 75-vuotisen itsenäisyyden kunniaksi. Itävalta on menestynyt hyvin mäkihypy maailmankapin avauksessa Falunissa. Suomalaisten panos jäi vaatimattomaksi. Hyvää iltaa. Suomen 75. itsenäisyyspäivää on juhlittu tänään sadoin tilaisuuksin ja tapahtumin. Kerromme itsenäisyyspäivän vietosta laajemmin hetken kuluttua, sitä ennen päivän uutiseen Sveitsin etääänestyksestä. Sveitsi ei liity Euroopan talousalueeseen. Niukka enemmistö sveitsiläisistä vastusti tänään päättyneessä kansanäänestyksessä etäsopimusta. Tulos merkitsee talousalueen voimaantulon viivästymistä ainakin parilla kuukaudella. Itsenäisyys on myös täällä Sveitsin etäkansanäänestyksessä teemana. Etän vastustajat sanovat, että Euroopan talousalueen myötä menee 700 vuotta vaalittu itsenäisyys. Etän kannattajat taas ovat sitä mieltä, että vain Etassa voi Sveitsi olla todella itsenäinen. 1400 asukkaan ranskankielisessä Biären kylässä oli tänä aamuna vilkasta. Enemmistö kyläläisistä sanoi Etalle kyllä, mutta maaseudun ympäröimästä kylästä löytyy myös niitä, jotka äänestivät ei. Écoute, je suis pour le non. Pourquoi? Ben parce que on veut rester libre. Oui. Et pourquoi? C'est important, disons, pour l'avenir de la Suisse. Hyvissä ajoin iltapäivällä tulos oli selvä, kun enemmistö Sveitsin kantoneista sanoi Etalle ei. Tätä äänestystä edelsi sveitsiläisittäin värikäs ja aggressiivinen kampanja. Nyt on alkanut jälkipyykinpesu, jossa hävinneet Etan puolustajat hallitusta, puolueita ja
työnantajia myöten käyvät läpi tehtyjä virheitä. ETAhan tyrmättiin tänään odotetusti etenkin saksankielisessä Sveitsissä. Sen sanotaan nyt pelänneen Saksan ylivaltaa ETAssa. Monet kokivat tämän Euroopan talousalueäänestyksen ylipäätään pelkäksi ensiaskeleeksi Euroopan yhteisöön. Euroopan yhteisöllä on ollut vaikea vuosi ja sen nykyinen sekava olotila ei ilmeisesti sveitsiläisiä houkutellut. Kampanja ETAn puolesta alkoi monien mielestä liian myöhään ja saattoi voimakkuudellaan häiritä äänestäjiä. Sveitsissä vallitsee kaiken kaikkiaan syvä hämmennys ja Sveitsin päätös siirtää myös koko ETAn voimaan tulemista ainakin muutamalla kuukaudella eteenpäin. Muut Euroopan maat ovat pahoitelleet Sveitsin kansanäänestyksen tulosta. Ruotsin hallituksen Eurooppa-asioista vastaava ministeri haluaa kutsua EFTA-maat koolle neuvottelemaan etäsopimuksen tulevaisuudesta. EU:n ulkoasiainkomissaari puolestaan sanoo tekevänsä kaiken mahdollisen, jotta etäsopimus saadaan pikaisesti voimaan. EU-komission ensi reaktio oli pettymys Sveitsin ei-tulokseen. I do regret deeply this decision by the Swiss population, which I respect, but which of course I will assess in its own merits. Would it be a long delay to implement the European Economic Area now? Well, it's my personal intention, but of course I have to report to the Council tomorrow about this, and the Council will have to take its decision as well. But when you ask my personal view, I would say that I will try to limit the delay as much as I can. We have already concluded in the treaty that if there would be any country not being able to ratify, if we would have a diplomatic conference to look into the implications of that, well, I think that we should, at short notice, try to get such a conference, look into the matter, see what we have to do. By the way, it could be rather difficult, because it's not only technical. It has to do with the function of the EFTA pillar, for instance. It has to do with such things as cohesion funds and so on. So it could be more difficult than at first glance. Nevertheless, I think we should try to limit the delay because it's important the construction of Europe that we do this. EU-komissio näyttää EFTA-maiden tavoin haluavan vahvistaa uudelleen etäsopimuksen ilman Sveitsiä mahdollisimman nopeasti. Mutta saadaanko etäsopimus voimaan ehkä puolen vuoden tai 9 kuukauden tauon jälkeen, riippuu nyt oleellisesti siitä, minkä kannan EU:n köyhät maat ottavat. Haluaako esimerkiksi Espanja, että Sveitsin maksamat tukirahat niin sanottuun koheesiorahastoon tulevat muiden EFTA-maiden budjetista? Ja tämä voi nostaa uuden riidan, joka pitkittää etäsopimuksen vahvistamista. Ruotsin eurooppaministeri Ulf Dinkelspiel sanoo Sveitsin kansanäänestyksen tulosta valitettavaksi ja toteaa, että muiden EFTA-maiden on nyt jatkettava työtä ETA:n luomiseksi ilman Sveitsiä. Dinkelspiel arvioi, ettei Sveitsin päätös kaada ETA-sopimuksen voimaantuloa, mutta lykännee sitä ainakin puolella vuodella oletetusta. Siksi pikimmiten kutsutaankin koolle diplomaattikonferenssi, joka pohtii, millaisia muutoksia ETA-sopimusluonnokseen on tehtävä, vakuuttaa Eurooppa-ministeri Dinkelspiel. Dinkelspielin mukaan nyt edessä oleva työ on lähinnä teknisluontoista sopimustekstin sorvaamista, eikä aiheuta suuria poliittisia ongelmia. Samalla kannalla on EFTAn puheenjohtajamaan Norjan kauppaministeri. Ruotsin eurooppaministerin kommenttiin sisältyy kaikesta huolimatta myös huolestuneisuutta. Hän nimittäin sanoo, että nyt on tehtävä kaikki mahdollinen, jotta kyettäisiin torjumaan Sveitsin ratkaisun aiheuttama epävarmuus. Sekä niin sanotut markkinavoimat että tavalliset kansalaiset on saatava uskomaan, että sopimus todella syntyy. Ruotsin hallitus pelännee siis toisaalta sitä, että maa saattaa jälleen joutua markkinavoimien rajuun riepotukseen. Toisaalta hallitus tuntuu epäilevän, että Sveitsin ei ETA:lle on omiaan lisäämään jo ennestäänkin korkeaa EU-jäsenyyden vastustusta Ruotsissa. Ensimmäisissä suomalaiskommenteissa Sveitsin päätöstä pidetään pahana takaiskuna Euroopan taloudelliselle yhdentymiselle. Presidentti Mauno Koivisto sanoi hetki sitten Linnassa, että yhdentymisaikataulu hidastuu nyt selvästi. Joka tapauksessa se viivästyttää tuon Euroopan talousalueen syntymistä ja voimaanastumista. Tällainen mahdollisuus on kyllä jo otettu sopimusta tehdessä huomioon. Ja nyt meillä on suora yhteys presidentinlinnaan, missä itsenäisyyden juhlinta jatkuu. Paikalla on toimittajamme Reija Hyvärinen, joka on etsinyt lisäkommentteja päivän Eurooppa-uutisiin. Reija, ole hyvä. Ja täältä
tästä Linnan tungoksesta. Olen löytänyt kaksi suomalaista vaikuttajaa, joille myös tämä uutinen Sveitsin etäpäätöksestä on jo kiirinyt. Ulkomaankauppaministeri Pertti Salolainen, mitä tämä Sveitsin tulos merkitsee Suomelle? No tämä merkitsee Suomelle ja muille EFTA-maille ja myöskin EU:lle nyt ongelmia, koska nyt on neuvoteltava uudelleen tämä sopimus sillä tavalla, että Sveitsin osuus jää siitä pois. Ja tämä merkitsee aivan uusia neuvotteluja, jotka me aloitamme nyt heti 10. ja 11. päivä tätä kuuta. Ja sitten sen jälkeen on päätettävä niin sanotusta diplomaattikonferenssista, jonka yhteydessä päätetään sitten, että miten tämä tekniikka hoidetaan. Tämähän on aikamoinen tekniikka, joka tässä on edessä. Ja kaikki sopimukset on neuvoteltava uudelleen, että ei tämä mikään hauska uutinen ole kyllä. Eli koko etäsopimus neuvotellaan uudelleen. Mitä tapahtuu nyt vuoden vaihteessa? Mihin tilaan esimerkiksi Suomi jää vuoden vaihteessa? No vuoden vaihteessa tapahtuu niin, että EU siirtyy omiin sisämarkkinoihinsa. Ja me jäämme tästä kehityksestä jälkeen. Ja voi vain toivoa, että me jäisimme jälkeen vain muutamia kuukausia tai korkeintaan puoli vuotta. Mutta meidän lähtökohtamme on se, että etäedut pyritään saamaan ja että toimittaisiin siten, että lähinnä vain teknisiä muutoksia tehtäisiin tähän aikaisemmin neuvoteltuun sopimukseen, jotka siis aiheutuvat siitä, että Sveitsi jäisi pois. Tuliko tämä Sveitsin päätös teille yllätyksenä ja oltiinko etäsopimusta neuvoteltaessa jo varauduttu mahdollisesti tähän mahdollisuuteen? Kyllä, tähän mahdollisuuteen on varauduttu ja aivan rehellinen ollakseni, niin ei tämä mikään yllätys ollut. Voisi sanoa, että olen yllättynyt siitä, että sveitsiläisten enemmistö oli kuitenkin etäsopimuksen puolesta. Tauno Makonäki, mitä tämä Sveitsin päätös tarkoittaa Suomen elinkeinoelämälle? Mikäli kysymys on muutamasta kuukaudesta, ei tämä kovin paljon elinkeinoelämää heilahduta. Tämä prosessi on peruuttamaton. Nopeudesta on kysymys. Ja mitä tuo aikataulu pahimmillaan tarkoittaa Suomen elinkeinoelämälle? No, me kuvittelemme, että se maksimissaan on 6 kuukautta, jota tämä lykkää etaa. Ja sen me kyllä kestämme. Mitä konkreettiset vaikutukset ovat? En usko, että jos se supistuu alta 6 kuukauteen, että konkreettisia vaikutuksia paljonkaan näkyy. Mitä sitten? Jos se siitä menee eteenpäin, niin silloin me olemme tehneet vääriä olettamuksia. Silloin me olemme tosi hankalassa tilanteessa. Ja täällä Linnassa jatkuu juhlinta. Illan kohokohta, jos niin voi sanoa, on juuri koittanut. Nimittäin täällä on alkanut tanssi. Me palaamme tänne Linnaan myöhemmin uutislähetyksen jälkeen. Nyt takaisin Pasilan uutistudioon. Ja kun juhlinta presidentin linnassa jatkuu, me katsomme nyt, kuinka itsenäisyyspäivää on juhlittu muualla. Päivän vietto alkoi perinteisesti lipunnostolla Helsingin tähtitorninmäellä. Lipunnoston jälkeen aamun juhlallisuudet jatkuivat seppeleen laskuilla Hietaniemen sankariristillä. Joensuussa puolustusvoimien valtakunnallinen paraati keräsi väkeä katujen varsille. Helsingissä tasavallan presidentti saapui tuomiokirkon juhlajumalan palvelukseen puolilta päivin. Kodittomien ja köyhien juhlaan presidentti ei kiireisen aikataulunsa vuoksi ehtinyt. Ei pääse millään tulemaan joka paikkaan, vaikka kuinka halua olisi. Mutta sitten hän sanoi, eiköhän se Veikko riitä, kun sinä olet edustamassa vähäosaisia presidentin linnassa. Mitä se on työtä?
Työttömäksi jäänyt maalari oli Hurstin juhlissa ensimmäistä kertaa. Oliko sun helppo lähteä tänne? No oli, mä kaverin kanssa tulin. Niin. Asutaan melkein vierekkäin. Semmoisessa kämpässä, missä on 28 ihmistä samassa kämpässä. Päivän pääjuhla keräsi Helsingin jäähallin täyteen väkeä. Juhlassa puhunut presidentti kantoi erityistä huolta Suomen velkaantumisesta. Minusta itsenäisyyden puolustuksen tärkeimpiä tehtäviä lähiaikoina on ulkomaisen velkaantumiskehityksen saaminen aisoihin. Puheensa lopuksi Koivisto loi kuitenkin uskoa tulevaisuuteen. Suomen kansa elää ja menestyy. Sloveniassa on tänään pidetty ensimmäiset presidentin ja parlamentin vaalit maan itsenäistymisen jälkeen. Nykyinen presidentti Milan Kučan voittanee helposti presidentinvaali, mutta parlamentissa minkään puolueen ei uskota yltävän enemmistöön. Vaalien toivotaan nopeuttavan markkinatalouteen siirtymistä. Nykyisen parlamentin toimintaa ovat vaikeuttaneet puolueiden sisäiset ristiriidat ja kommunistisen kauden jäänteet. Serbien hyökkäykset Sarajevossa ovat jatkuneet kiivaina ja tykistökeskitykset ovat katkaisseet kaupungin sähkö- ja puhelinlinjat. Kaupungissa olevat YK-joukot pelkäävät nyt, että serbit saavat haltuunsa Sarajevon lentokentältä keskustaan johtavan tien ja katkaisevat YK:n huoltokuljetukset. YK:n ilmakuljetukset Sarajevoon ovat olleet keskeytyksissä tiistaista lehtien. Koillis-Intiassa on puhjennut vakavia hindujen ja muslimien välisiä yhteenottoja. Kymmenien tuhansien hindujen väkijoukko tuhosi tänään moskeijan Ayodhyan kaupungissa. Paikalla olleiden mukaan uskonkiihkon hullaannuttamat ihmiset repivät paljain käsin maan tasalle moskeijan, joka oli rakennettu hindujen pyhälle paikalle. Ayodhyan kaupunkiin on julistettu ulkonaliikkumiskielto ja Intian pääministeri on vedonnut kansaan tilanteen rauhoittamiseksi. Täällä kotimaassa veden nousu on pysähtynyt Pohjanmaan tulva-alueella. Tulvan alla on lähes 5000 hehtaaria peltoa, josta suurin osa Kyrönjoen varrella. Ilmajoella tulvavesi katkoi viikonlopun aikana tieyhteyksiä ja saartoi rakennuksia. Vaasan vesi- ja ympäristöpiirin mukaan tulvat talttuvat muutamassa päivässä, jos sateet loppuvat. Tulven suhteen säästä on tulossa hyvä, se on nyt muuttumassa koko maassa kuivemmaksi. Se meidän eteläpuolella on tällä hetkellä pitkulainen matalapaine ja sadealue, ja se liikkuu hitaasti koilliseen päin, mutta todennäköisesti huomisen säähän se ei vielä vaikuta. Sitten huomenna sää näyttää olevan koko maassa poutainen ja osaksi aurinkoinenkin. Ja lämpötila laskee niin, että myös Etelä-Suomessa voi olla pikkupakkasta. Sitten viikon puolivälissä sää on kylmemmillään. Tässä vaiheessa voi tulla vähän luntakin. Lumisateen todennäköisyys on suurin Kaakkois-Suomessa, eli se meidän eteläpuolella oleva lumisadealue voi yltää meille. Ja samoin tuolla pohjoisessa voi vähän sadella lunta enemmänkin. Ja lämpötila laskee yhä maanantain lukemista niin, että Lapissa voi olla jopa 15 astettakin pakkasta. Viikon loppupuolella sää sitten muuttuu jälleen tuuliseksi ja lauhemmaksi. Tässä yhteydessä tulee sateita. Ne tulevat Lapissa lumena tai räntänä ja Etelä- ja Keski-Suomessa vetenä tai räntänä. Ja lämpötila kohoaa jälleen niin, että suuressa osassa maata on plusasteita ja etelässäkin jopa 5-6 astetta. Tätä lauhaa vaihetta ei todennäköisesti kovin kauan kestä, sillä ensi viikon alkupuolella viimeistä on tulossa jo vähän kylmempää. Urheilu on antanut meille suomalaisille aina runsaasti elämyksiä. Miten kävi tänään, Juha Jokinen? Itsenäisyyspäivästä huolimatta suomalaiselämykset niin mäen kuin yhdistetyn maailmankapeissa jäivät vähiin. Olosuhteet Falunissa olivat mäkihypyllä kerrassaan ihanteelliset. Suomalaismenestystä ei tänään ollut. Jani Soininen hyppäsi ensimmäisellään upeasti 107 metriä, putosi kuitenkin toisella niin, että sijaluvuksi tuli 28. Voitto oli kahden kauppaa, siltä ainakin näytti. Werner Rathmeier Itävallasta hyppäsi ensin kahdesta kovasta, sai kolmelta tuomarilta peräti 19 pistettä upeasta hypystään ja meni johtoon. Norjan Lasse Ottesen hyppäsi vielä puoli metriä pitemmälle, mutta tuomareilta pisteitä sen verran vähemmän, että Rathmeier vei ykkössijan. Ottesen jakoi kakkossijan Itävallan Andreas Goldbergerin kanssa. Norjalaispanos oli kokonaisuudessaan erinomainen, sillä Björn Myrbacken sijoittui kilpailussa neljänneksi. Maaliviivan ylittää ensimmäisenä Japanin Kenji Okivara. Eroa seuraaviin syntyi puoli minuuttia. Voittajan on helppo hymyillä. Toisesta sijasta käytiin sen sijaan loppusuoralla kova taisto. Japanin Kono oli loppukirjassa Norjan Viikiä ja Viron Levandia voimakkaampi.
Kaksoisvoitto meni näin Japaniin, Norjan Vik oli kolmas ja Viron Levanti neljäs. Suomalaisista Jari Mantila sijoittui kymmenenneksi. Jääkiekkoliigassa pelattiin 5 ottelua. Illan voittajia olivat Hockey Team Jyväskylä, Hämeenlinnan Pallokerho, Tampereen Ilves ja jatkoaikavoittaja Rauman Lukko. Kuopiossa pelattiin tasan Kalpan ja Tampereen Tapparan kesken. Illan voittajat jääpalloilun pääsarjassa Botnia Helsingistä, Porvoon Akilles ja Varkauden Pallo. Hollantilaiset ja saksalaiset hallitsivat pikaluistelun maailmankappia toisenakin päivänä. Kisojen kuningattareksi voi nimittää Saksan Gunnar Niemannia, joka tässä voittaa 1500 metrillä parinsa MEC Hunyadin Itävallasta. Voittoaika oli 2:06:39. Lisäksi Niemann voitti 3000 metriä ajalla 4:25:21. Miesten 5000 metrillä hollantilaiset olivat ylivoimaisia. Falko Zandstra voitti ajalla 7:00:54. Bart Feldkamp oli toinen ja Rintje Ritsma neljäs. Kolmanneksi kiilasi Norjan Johan Olav Koss. Timo Järvinen oli 23. ja tässä voittaja maalissa. Paras suomalaissijoitus oli Outi Yläsulkavan 22. tila 3000 metrillä ajalla 4:47:87. Lentopalloilun cup-voittajien cupin toisen kierroksen ensimmäisessä osaottelussa iskuvolley Tampereelta voitti belgialaisen Lennikin 3-0. Mestaruussarjassa poliisien palloseura hävisi Pallavololle Kuopiosta 0-3 ja Vammalan lentopallo voitti Paterin Varkaudesta 3-2. Koripalloilun mestaruussarjan kärkiottelu pelattiin Jyväskylässä. Vastakkain olivat Hongikon nuorisoseuran urheilijat ja Uudenkaupungin urheilijat. Puna-asuinen Uusikaupunki sai unelma-alun Sylvester Kintseonin viedessä vieraat nopeasti 6-2 johtoon. Valmentaja Heikki Valan mieliksi. Tämän jälkeen ohjat otti käsinsä Hongikko, joka Pekka Markkasen ja Joe Doritin johdolla taiteli taukojohdoksi kotijoukkueella jo 57-35. Ja tässä vielä pari valjakon tyylinäyte yhteistyöstä. Heikki Vala kaipaa sarjauudistusta koripallon piristykseksi. Kyllä meillä on jotain Suomessa koripallossa tehtävä, että me saadaan lajia enemmän imagoa ja enemmän mielenkiintoa siitä. Me ollaan oltu aallonpohjassa ja sieltä on nyt noustava. Tämä on eräs niitä keinoja. Honsun hankkima 33 pisteen johto mahdollisti nuorten peluttamisen ja nämä juoksivatkin yhden avainpelaajan Timo Julkusen johdolla Uudenkaupungin nurin lopulta 23 pisteen erolla koriluvuina 104-81. Kotisaleista löytyivät illan muutkin voittajat. Honka Espoosta, Kotkan Työväen palloilijat ja Helsingin NMKY. Tenniksen Davis Cupin loppuottelussa USA-Sveitsi pelattiin tänään 4 peli. Jakob Lasek, Mark Roset, Sveitsi voittivat 2 ensimmäistä erää katkaisupelillä. Kolmannessa John McEnroe ja Pete Sampras terästäytyivät ja voittivat sen 7-5. Neljäs erä meni amerikkalaisille jo selvin lukemin 6-1. Viides ja ratkaiseva päättyi John McEnroen läpisyöttöön. Näin USA voitti erin 3-2. Ennen viimeisen päivän kaksin pelejä isännät johtavat otteluvoitoin 2-1. Ja näin olivat asiat tänään joulukuun 6. Näkemiin huomiseen. Ajoissa eläkeoptimi. Brum, brum. Sammusta. Monista syistä johtuvaan tilapäiseen kipuun ja särkyyn. Se vahvempi Purana. Purana 400. Hän. J. Karjalainen.
sai mut nauramaan hän. Suurimmat hitit. Sai mut laulamaan hän. Karjalaisen suurimmat hitit. Hyvää iltaa jälleen ja tervetuloa jatkamaan juhlia kanssamme tänne TV1. Presidentin juhlavastaanotolla tanssi on alkanut, mutta te näette varmasti tämän alkutanssin uudestaan. TV1 välittää nyt tanssin pyörteiden tunnelmia Linnan tanssiaisista. Kaartin soittokuntaa johtaa musiikkimajori Esko Juuri. Bästa tittare, självständighetsfirandet på slottet fortsätter och dansen har börjat. Varsågod. Pyörähdelkää kanssamme. Suomen sinivalkoinen ääni, urheiluselostaja ja yhteiskuntatieteiden maisteri Paavo Noponen on täällä tasavallan presidentin ja rouva Koiviston kutsusta vieraana. Et ole, Paavo, kuitenkaan ensimmäistä kertaa täällä Linnassa. En. Ensimmäinen kerta oli 35 vuotta sitten, jolloin minulla oli ilo ohjata television ensimmäinen lähetys täältä. Olin 27-vuotias nuori ohjaaja, juuri tullut New Yorkin yliopistosta vuoden Asla-stipendillä, jossa opiskelin radion, television ja elokuvan ohjelmatekniikkaa. Ja meillä oli silloin, kun ei ollut ulkolähetysautoa vielä, niin meillä oli valtion rautateiltä vuokrattu umpikuorma-auto. Ja siihen oli asennettu sitten kamerat ja myöskin filmi ajettiin sieltä ulos. Kameramiehet, vanhat veteraanit Pentti Valkeala ja Erki Kajasto hoitelivat keskittämistä ja rullaamista ja teippasivat sitä paitsi nämä punaiset kaapelit valkoisella niin, että ne sopivat presidentinlinnan systeemeihin. Teija Sopanen kuulutti täältä niin alku- kuin loppukuulutuksetkin. Ja selostajina olivat Niilo Tarvajärvi ja häntä ennen tietysti mainitaan kohteliaisuuden nimessä daami ensin Saara Palmgren. Minä sitten kävelin frakissa pihaan ajetun umpikuorma-auton ja tämän presidentinlinnan väliä ja taisin tuntea itseni kovin tärkeäksi. Ei ole varmaan välineet sellaiset kuin nyt ohjaaja Ritva Kuusistola, joka tätä lähetystä ohjaa usealla kameralla ja hienolla ulkolähetysautoilla, mutta kuvaa tuli silloinkin ja ääntä myöskin. Kansa katseli yhtä kriittisesti kuin nytkin ja oli sitä mieltä, että se ja se tanssii niin ja niin paljon väärin ja sillä on siinä ja siinä mielessä epämuodikas puku. No mutta nyt siellä juuri ei tanssita väärin, siellä tanssitaan aika oikein. Mutta nyt sinulla, Paavo, ei tällä kertaa ole työpaineita kuitenkaan täällä, kun olet kutsuttuna vieraan. Ei. Tämä oli tietysti tämä kutsu tänne toinen vuoden suurista ilonaiheista. Siitä saattaa ehkäpä, vaikeahan sitä on itse arvella, mutta minulla tuli kesällä täyteen heinäkuun 4. päivänä 40 vuotta siitä, kun ensimmäisen kerran Lapamadon ohut ja Olmin kapea ääni sinkoutui eetteriin. Mä häpeän sitä selostusta niin vieläkin, kun Valto Olenius lähti juoksemaan seiväskoholla ja työnsi seipään rimaan. Mutta sitten se rima onneksi saatiin leikatuksi pois ja minun sieluni vähän siitä toki niin kuin Pekka Tiilikainen aivan yllättäen lykkäsi puheenvuoron. Mutta siitä se lähti alkuun ja onhan sitä koitettu sen jälkeen pärjätä. Ja toinen tietysti ilonaihe minulla on esikoisromaanin ilmestyminen tänä vuonna. Ylhäisyys ratsastaa urheilukouluun, ruraalikersantti TJ ja Heikkilä junior seikkailu. Ja olen muistanut häntä erityisesti, kun olen katsellut noita komeita kadetteja, jotka täällä seisovat. Ja tanssivat myös. Joo. Mutta oikeastaan tähän tilaisuuteen minun tekisi mieleni tuoda terveiset 120 vuoden takaa Hämeenlinnan kaikkien aikojen suurimmalta Paavolta, Paavo Kajanderilta, jonka runo isänmaalle kyllä kuultiin esimerkiksi lipunnoston yhteydessä,
tänä aamuna lähetyksessä, niin televisiossa kuin radiossa. Mutta monikaan ei muista sitä, että se on vuodelta 1872. Paavo Kajanderhan kunnostautui kansantietoisuudessa enemmänkin Stratford-on-Avonin Neron William Shakespearein 36 runodraaman suomentajana, ja hänen panoksensa suomalaisen runouden kielen kehitykseen oli aivan suuntaa antava. Se heijastuu vieläkin tämän päivän runoudessa kaikki ne rikkaine kuvioineen. Mutta sellainen isänmaallinen isku, jonka hän silloin 72 teki, se jysähtää aina tällaisena isänmaallisena hetkinä mieskoorulaulua jokaisen suomalaisen sydänalaan. Yksi voima sydämehen kätketty on, se voima on puhdas, pyhä. Se tuttuko on vai tuntematon, niin valtaa se mieliä yhä. Salamoina se tunteet saa palamaan, se taivaaston kotoisin kerrotaan, ja isänmaa on sen nimi. Se tunnussana se Suomenmaan vei urohot kuolun teille, vei nälkää vaaroja voittamaan, vei valoa voittamaan meille. Ja rauhan töissä se ollut on, se toivon tähti sammumaton, joka tien vapauteen viittaa. Niin aina olkohon Suomenmaassa, aina uljuut uskollisuutta. On vaara uhkaa ja luokohot taas, vapautta ja valoa uutta. Tää maa ei koskaan sortua saa, eläköön tämä muistojen toivojen maa. Eläköön, kauan eläköön Suomi. Tää maa ei koskaan sortua saa, eläköön tämä muistojen toivojen maa. Eläköön, kauan eläköön Suomi. Kiitos Paavo. Eläköön, kauan eläköön Suomi. Ja nyt näistä Paavo Kajanderin mahtavista tunnelmista siirrymme katsomaan, mitä tuolla salin puolella tapahtuu. Ja jotta saataisiin tyylikäs ylimeno tähän, niin saanko pyytää Paavo, jos hiukan selostaisit tätä tanssia, joka kuvaruudussa nyt on meneillään. Uskallatko sinä päästää minut irti tällaisessa tilaisuudessa? Toki ammattiselostajalle voi aina antaa suun. Sittenpä hän, hyvät kuuntelijat, hyvät katselijat, saatte mitä uskotte. Tilanne on vaihtopaikalla tällä hetkellä. Aivan kireä, täynnä tunnelmaa, mutta odotellaan kuitenkin ensimmäistä vaihtoa hyvin kiivaasti. Ja missä viipyvät kuusamon värit? Harri Holkeri on tuossa keskellä aika hyvin ja näyttää siltä, että Marja-Liisan kanssa hänellä on jonkinnäköisiä mahdollisuuksia johtoon. Mutta tietysti odotamme aivan erityisesti kuusamon eräviikkojen tulijoita. Missä viipyvät Pauli Saapunki ja hänen vaimonsa Pirkko? Ei näytä vielä tuolta Suomineidon kauniiden keskimäärin kylkiluiden kohdalta tulevan odotettua viestinviejää. Kotona katsovat tietysti Pasi Saapunki ja pikkusisko Pia silmät kovina, missä ovat isä ja äiti. Ja nyt näyttää siltä, että kuusamon värit ovat nousemassa valtavaarinen rukan keskellä, hieman tuossa kuvaruudun ulkopuolella kärkeen. Ja täällä on jonkinlaisia pieniä voiteluvaikeuksia. Siellä neuvotellaan. Taitaa olla itse Petri Ruuli jossakin käymässä, kun näyttää siltä, että Marjut Ruulikin suksissa on jotakin pientä hämminkiä. Mutta kyllä me suomalaiset aina pärjäämme selvästikin ulkomaalaisille. Ei vielä ole toivoa heitetty. Ja nyt tulee Pauli Saapunki aivan siellä keskellä ja näyttää pitävän pintansa. Hän keskittyy kaikessa rauhassa vaihtoon, lykkii rauhallisesti tuonne, eikä ota suurempaa kiirettä. Orkesteri valmistautuu soittamaan. Ei nyt vielä maamenlaulua eikä porilaisten marssiakaan. Pieni tauko tulee tapahtumiin, mutta Koillismaan suunnasta alkaa vähitellen puhaltaa yhä ravakampi myrsky. Ja sotilassoittokunta virittelee tietysti jo, samalta kuin Tuulikin, myrsky Koillismaassa. Niin, Kalle Päätalo on siellä myös, Leena, vaimonsa kanssa. Ja näyttää siltä, että nyt lähtevät liikkeelle todella suuret tekijät. Aarne Westberg tulee. Självständighetsmottagning. Hur verkar det här? Det är första gången
Jag har som ambassadör och tar del i den här stora mottagningen. Och jag måste säga att vara ambassadör för Ryssland när Finland firar sina 75-årsdagen för självständighet. Det är en stor sak. Och jag vill också påminna att det var finländerna själva som har vunnit sin självständighet, har bevarat och försvarat den. Men också mitt land, Ryssland, var med att anerkänna, var första land som anerkände Finlands självständighet. Sen var det svåra tider, sen var det goda tider. Men nu är det så att jag är säker på att Finland och Ryssland är och förblir goda grannar. Ni har ju varit med redan under Sovjetunionens tid. Ni har varit med länge och sett relationerna mellan Finland och Ryssland för detta Sovjetunionen. Vilken är nu den största skillnaden i att representera Ryssland här och i att här representera Sovjetunionen? Största skillnaden är att vi är nu helt fria från ideologiska attityd. Och jag är säker på att vi kan vara lika partner i alla hänseender, politisk, ekonomisk. Och Finland är viktig för oss som partner. Och jag hoppas att Ryssland är också viktig för Finland som en partner, som framtidspartner. Det har sagts att när man hugar åt ett håll så vänder man baken åt det andra. Och nu är det många som säger att Finland hugar åt väst och då därmed visar baken mot öst. Vad anser ni om en sån här opinion? Jag tror att Finland är ett självständigt land och som har sina intressen och som har sina intressen både västerut och österut. Och finländare har egen profil, egen identitet, egen nationell självkänsla och ska alltid ha sin egen finländsk linje i alla riktningar. Det är jag säker på. Niin, suomenkielisille katsojille kerrottakoon yhteenvetona, että suurlähettiläs Deri Abin tässä... Suomenkielisille katsojille kerrottakoon yhteenvetona, että suurlähettiläs Deri Abin tässä kertoi, että myös Venäjällä ja entisellä Neuvostoliitolla on ollut oma roolinsa Suomen itsenäisyyden saavuttamisessa. Venäjä, tai silloin Neuvostoliitto ensimmäisenä tunnusti Suomen. Ja mailla on ollut hyviä aikoja ja huonoja aikoja yhdessä, ja nyt Deri Abin uskoo, että ideologisten erojen häivyttyä Suomen ja Venäjän välit tulevat paranemaan. Hän ei myöskään usko, että Suomi kumartaessaan enemmän länteen nyt niin sanotusti pyllistäisi itään, vaan että Suomen ja Venäjän välit tulevat paranemaan. Ja. No niin, tässä kirjoitetaan nimikirjoituksia. Näin se käy, kun on kultamitalimies Mikko Kolehmainen. Sinä voitit Barcelonassa kultaa ja oikein hyvää itsenäisyyspäivää sinulle. Kiitoksia. Ja samoin sitten tässä Antti Mäkinen, sinä vammaisten olympialaisissa. Mutta se ei ollut sinun ensimmäinen kultasi. Joo, Söylissä voitin jo 4 vuotta sitten keihäskultaa. Näin meidän pojat, mutta kysytään nyt ensin vaikka Mikko Kolehmaiselta, että sinä olet Mikkelin poikia, että miten ihmeessä sinä tällaisen lajin kuin melonta? No ehkä se kiinnostus vesiurheiluun vei tähän lajiin, että isä souteli Partalasaaren ympäri soutua ja me oltiin siellä kans pienenä poikina mukana retkisarjassa ja soutu oli aika kiinnostavaa, mutta Mikkelissä ei ollut tavallaan sitä kilpasoutuseuraa, eli sitten löytyi tämä melonta. Eli tätä kautta sitä sitten lähti käyntiin. No Antti, sinä olet 6-vuotiaasta saakka harrastanut urheilua. Miten se niin kuin vammaiselta sujuu? Kyllä, se sujuu ihan siinä missä muiltakin, että rohkeasti vaan mukaan pitää mennä koulukavereiden mukana. Ja tämä harrastus on sinulle erittäin tärkeä. Kyllä, se on merkinnyt paljon. Mikäs on seuraava tähtäin? Atlantassa olympialaiset vielä. Tulisiko 3. kulta?
toivottavasti. No en ole mikään urheilutoimittaja, mutta olen ymmärtänyt niin, että Mikko, sinulle harjoittelu on erittäin tärkeä. Valmentauduit Barcelonaan ilmeisesti vuodesta 1986 lähtien. Ja Suomessa ei oikein rapakelillä vissiin pelota. No se kyllä pitää täysin paikkansa, se on hieman hankalaa. Niin sinä olet ulkomailla? Kyllä se on noin 6 kuukautta. Ei mahda mitään, komia mies pysyy siellä ulkomailla, mutta sanokapa pojat, että miltä se tuntuu? Nyt on oikea hetki kertoa se itsenäisyyspäivänä, kun Suomen lippu nousee ja maamme laulu soi. Kyllä se on todella mahtava tunne. Se on semmoinen tunne, mitä vain kokemalla sen, niin sitten sen niin kuin ymmärtää, että sitä on vaikea selvittää ja kertoa. Se antaa voimia yrittää eteenpäin. Se antaa voimia yrittää eteenpäin ja myös semmoisen tunteen, että on hieno olla suomalainen. Hyvä suomalaiset pojat ja oikein hyvää itsenäisyyspäivää teille. Kiitos. En kuule. Även om vi idag firar vår självständighet så är landet i en ganska dålig situation, till exempel ekonomiskt sett. Det är kanske många som funderar på att ska de flytta bort från Finland, i varje fall för en tid. Ni har båda två studerat utomlands. Funderar ni någon på att stanna borta från Finland eller har ni funderat senare på att flytta bort från det här landet? Nej, då jag åkte till Uppsala för att studera, då visste jag redan från början att jag skulle komma tillbaka en dag. Och jag tycker att det är bra att folk åker utomlands för att få erfarenhet och se på hur man har saker och ting i Europa. För det är ingen som kommer hit och berättar. Man måste själv och ta reda på saker. No näin laman aikoina Eurooppa houkuttelee etenkin nuoria suomalaisia. Mikä saisi ja mikä saa nuoret pysymään Suomessa? No mä en ole halukas antamaan muille ihmisille neuvoja siitä, kuinka heidän pitäisi elää omaa elämäänsä. Mä ymmärrän hyvin, että jos vaihtoehtona on joko työ ulkomailla tai työttömyys Suomessa, niin ratkaisu voi olla helppo, mutta ehkä on hyvä lähteä niin, että ovet ei pauku eikä sillä pala takana, vaan että lähtee siitä, että joku päivä on kiva palata omaan kotimaahan takaisin. Vad var det som avgjorde det att ni verkligen ville stanna i Finland? Vad är det i Finland som får er att stanna här? Jag vet inte, det är något i mig som kallar. Jag är finne, jag vill vara bland mina egna. Det är det enda jag kan säga. Hon. Onko teillä presidentin tyttärenä ja presidentin perheen jäseninä ollut tänä vuonna, Suomen itsenäisyyden juhlavuonna, kovasti paljon edustustilaisuuksia ja erilaista toimintaa? Ei. Olen itse ottanut hyvin matalan profiilin roolin. Ja mitä vanhemmaksi mä olen tullut, sen matalammalla profiililla mä olen ollut liikkeellä. Et mä en ole tänä vuonna oikeastaan ollut, me emme ole olleet juuri missään. Ja se on ihan oman valinnan mukaan. No, mä olen itse
ainoastaan sukulainen, että mulla ei ole virkaa eikä asemaa, eli mä olen lähinnä täällä vieraana, niin kuin kaikki, suurin osa muistakin ihmisistä. Taksa Mikka. Tällä hetkellä tanssissa on näköjään pieni tauko, ja näiden Paavo Noposen tanssiselostusten jälkeen on tietysti hieman vaikea selostaa tanssia, mutta todettakoon tästä tanssista sen verran, että tällaista historiallista taustaa, että täällä linnassa on tanssittu 1920-luvulta lähtien, ja tämä tapa ei alussa saanut lainkaan varauksetonta kannatusta. Muun muassa eräät niin sanotut tunnetut kansalaiset Sortavalasta esittivät moitteita tästä tavasta, että täällä linnassa tanssittiin. Mutta kuten kuvista näkyy, nyt tanssia pidetään itsestäänselvyytenä, että ne kuuluvat näihin linnan juhliin. Tanssilattialta moni voi huomata tuttuja kasvoja. Siellä tanssivat muun muassa kansanedustaja Pauli Saapunki vilahteli, samoin kansanedustaja Matti Väistökeskusta. Siinä vasemmistoliiton Jaakko Laakso ja oikealla Heikki A. Ollila, kokoomuksen varapuheenjohtaja. Aivan kauhean kova tunnus lattialla ei tällä hetkellä ole, joten voinee puhua jopa tanssista. Anderson ei taida olla niitä parhaita tanssimiehiä. Kansanedustaja Mirja Ryynästä vie hänen miehensä Erkki Ryynänen Savon Sanomien artikkelitoimittaja. Ja Paavo Väyryseltä käy myös tanssi, kuten huomaatte. Presidentti Ainesta. Hyvät katsojat, meillä on ilo saada tähän TV1 suoraan juhlalähetykseen kaksi merkittävää parlamentaarikkoa. Ministeri Veikko Helle, monivuotinen puhemies ja varapuhemies, ja nykyinen puhemies Ilkka Suominen. Tervetuloa, hyvät herrat. Pari kysymystä eduskunnan toiminnasta. Ministeri Helle, te olette niin monivuotinen puhemies ollut ja varapuhemies. Millä tavalla nyt, kun olette seurannut vähän kauempaa eduskunnan työskentelyä ja nykyisen eduskunnan työskentely poikkeaa niistä ajoista, jolloin te toimitte puhemiehenä? No ei loppujen lopuksi kovinkaan suuresti, ja se on minusta hyvä asia. Ei eduskunnan työtapoja pidä muuttaa sen vuoksi, että olisi nyt jotain muutosta saatavissa aikaan. Se on lainsäädäntölaitos, ja sen pitää kunnioittaa ja noudattaa tiettyjä perinteitä. Onhan toki muutosta tapahtunut nimenomaan nyt tässä parlamentarismiin suhtautuvassa toiminnassa, sillä eduskuntahan on nyt säädettyjen uusien lakien jälkeen siirtymässä ja siirtynyt enemmistö parlamentarismiin, jota vielä minun aikanani ei käytännössä voitu toteuttaa, mutta joka silloinkin oli kyllä tavoitteena ja puheenaiheena. Aivan. Puhemies Helle, tasavallan presidentti on valtaoikeuksistaan puhuessaan useasti pyrkinyt toteuttamaan parlamentarismia ja sanonut, että eduskunnan ja hallituksen vastuulla on parlamentaarisen vallankäyttö. Toisaalta tutkimuksissa on todettu, että eduskunta on menettämässä valtaansa
asiantuntijatahoille, Suomen Pankki, markkinavoimat, talouselämä, työmarkkinajärjestöt ovat viemässä eduskunnan valtaa. Pitääkö tämä paikkansa? Taisit osoittaa tuon kysymyksen minulle. Kyllä. Taisit vähän toista nimeä käyttää, mutta kerrotaan. Minusta Suomen Pankin politiikka esimerkiksi on kokenut niin selvän haaksirikon. Asiantuntijavalta myös pankkien johtajien käsissä on kokenut niin selvän haaksirikon, ettei kyllä enää kannata paljon asiantuntijavallasta tässä maassa puhua. Parempi kun otetaankin sitä valtaa vähän enemmän yhteisöille ja otetaan sitä sinne eduskuntaan, tasavallan hallitukselle. Ja kyllä sitä nyt kriisin yhteydessä siellä taas onkin. Eduskunta on sellainen laitos, joka on aina ottanut kriisin tullessa itselleen sen vallan, mikä sille kuuluu. Itsenäisyytemme alussa, sodan aikana, vaaran vuosina eduskunta on ollut keskeinen. Se on hämmästyttävää kyllä nytkin jälleen keskeinen, kun tästä taloudellisesta kriisistä yritetään päästä pois. Toteutuuko tällä hetkellä valtiosääntömme perussääntö, että valta Suomessa kuuluu kansalle ja sitä käyttää kansan valitsema eduskunta? Kyllä se toteutuu. Tämä on tietysti sopimusyhteiskunta, kun esimerkiksi ihmetellään, että miksi hallitus tekee ammattiyhdistysliikkeen ja työnantajien kanssa sopimuksia ja sitten tuo sen mukaisia lakeja eduskuntaan. Heidän täytyy tietää, että he saavat sitten eduskunnan hyväksynnän. Aina se ei näin käy, niin kuin tänäkin syksynä on osoitettu. Eduskunta on sanonut, että tuon asian me hyväksymme, tätä asiaa me emme hyväksy. Se on ottanut vallan sen, mikä sille kuuluu omiin käsiinsä. Kiitoksia, herrat puhemiehet. Kiitoksia tästä haastattelusta. Me palaamme jälleen juhlatunnelmiin. Valta edelleen Suomessa on kansalla. Nimenomaan. Täältä peilisalin tungoksesta olen tavoittanut sisarukset Sinikka ja Tiina Nopola, lastenkirjailijat. Kirjailijoita olette molemmat. Onko teillä ollut hauskaa täällä? On ollut ihan hauskaa. Täällä on välitön tunnelma ja tavattava kuin lapsuuden ystävä täällä jopa. Ihan totta, tuttuja. No pitääkö sitä olla hiukan lapsen mielinen, kun kirjoittaa lastenkirjoja? Joo, totta kai pitää ottaa itsestään se lapsi esiin. Joo, aika lapsellisemme varmaan ollaan. Miten te uskotteko, että kirja pärjää tulevaisuudessa, jos ajatellaan tätä itsenäistä Suomea eteenpäin? Lastenkirjallisuudellakin menee vähän kehnosti tällä hetkellä. Mä en usko, että kirja pystyy mikään tappamaan, koska lapset kuitenkin kaipaavat aina lastenkirjoja. Mä oon vakuuttunut, että pärjää. Kyllä kirja pärjää aina. Videot jää kyllä niin jälkeen kirjoista. Ja mikään ei kehitä niin hyvin lapsen mielikuvan maailmaa kuin kirja. Eli sana on tärkeä. Kyllä. No, minusta tuntuu, että onko teillä hauskaa, koska teidän kirjanne ovat hauskoja, niin kun te yhdessä kirjoitatte niitä kuulemma, niin onko teillä tosi hauskaa silloin? On, meillä on enimmäkseen hauskaa, mutta on se aika rankkaakin, kun se työstä käy. No, on, hauskaa on. Katsovat vakavana toisiansa. Kiitos ja minä lasken teidät tuonne juhlioiden joukkoon. Oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Hei.
här är nu stämningen alldeles i topp. Dansen pågår som fullt Somewhere Over the Rainbow tar just slut här. Det är verkligen så att det börjar rycka i dansfoten. Det brukar ju vara så under dansen här att så länge TV-kamerorna är på så är trängseln olidlig precis bredvid presidentparet och överhuvudtaget också. Men i det ögonblicket TV-lamporna slocknar så blir det som ett trollslag mera utrymme på dansgolvet. Och nu är det verkligen så att jag börjar få lust att dansa. Var månne Erik är? Ja, här är jag. Täällä tanssi soi, tai musiikki soi ja tanssi raikaa ja kansa tanssii tuolla alhaalla ahkerasti. Minulla on tässä vieressäni musiikista vastaava Kaartin soittokunnan musiikkimajuri Esko Juuri. Kuinka monetta kertaa te olette ollut täällä linnassa musiikista vastaavana henkilönä? No, tämä on 9. kerta, kun minä vastaan tällä kertaa tässä musiikista. No, minkälainen... Kansa näyttää viihtyvän hyvinkin. No minkälainen työtehtävä tämä teille on? Kyllä tämä on vuoden tärkeimpiä tehtäviä ihan, että kyllä me tehdään panostetta. Kun alkaa tuossa lokakuussa suunnittelu tähän näin, niin kyllä me ohjelmat tehdään suurin piirtein lokaa marraskuun vaihteessa on valmis. No tekö tämän ohjelmiston valitsette vai miten se valitaan? Kyllä se minä olen aina valinnut sitten. Muhoon annetaan tietysti linnasta ohjeita kanssa tarvittaessa. No minkälaisia perusteita tälle ohjelmistolle on? No kyllä se pitää olla siis suomalaiset ohjelmat alkupuoli. Ja sitten tämä virallinen puoli, missä tulee nämä diplomaatit ja kaikki muut, niin niissä on ihan sellainen perinteinen ohjelma ollut jo pitkän aikaa, että siinä on yksi suomalainen marssi, sitten siinä on sotilasmarssi, kun tulee kenraalit, sitten siinä on korkeakoulumiehet, kun tulevat, ja hallitus, silloin on sopan sotilaspolonoisi, ja sen jälkeen on vielä tämä marssi Hongkongissa, kun tulee nämä diplomaatit. Aika perinteisillä linjoilla liikutaan. No kyllä, me olemme ihan, ja tämä on ihan kansainvälinen tapa, että hyvä näin, ja tässä on... Lisää haastattelijoita tullut seuraamme suoraan tanssiparketilta oletan. Emme ole vielä ehtineet tanssiparketille, mutta nyt kello... Muuten vaan on hiki päässyt. Muuten on hiki päässyt. Soitto soi kauniisti, niin ehkä kohta on syytä mennä tuonne muiden joukkoon, vai mitä, Aari? Joo. Mennään Lontooseen. Kiitoksia musiikkimajuri näistä sävelistä, kiitos, joita koko kansakunta on varmaan suurella mielihyvällä kuunnellut. Hyvää jatkoa teille itsenäisyyspäivänä. Me pyydämme saada kiittää teitä, hyvät katsojat, seurastamme. Itsenäisyyspäiväjuhlat täällä, samoin kuin toivottavasti siellä kotikatsomoissa jatkuvat. Me olemme, jatkamme myöskin juhlintaa, mutta musiikin merkeissä suorassa lähetyksessä Lontoosta, jossa Lontoon sinfoniaorkesteri jatkomusiikista huolehtii. Miehemme Lontoossa on tällä kertaa Aarno Grunwall. Hyvää illanjatkoa teille, kiitoksia seurastanne.